swaggy, that's how I roll. On another level, on another level, on another one above me. Halipat suippaa, tervetuloa Ägäslombolo. Tällä kertaa Vuorikastin jaksossa on useita vieraita. Ei ollakaan hetken tehty tämmöistä gangbangia, tämmöistä niinku verbaalista yhteisilottelua. Tällä kertaa meillä on täällä paikalla allekirjoittanut Lauri Hilander ja DJ Märkärami löytyy tuolta mikserin takaa ja sitten meillä on kaksi pohjoisen herrasmiestä, Antti Lauhamaa ja Mikko Lampinen. Tervetuloa herroille. Kiitoksia. Kiitos. Me mietittiin, kun me tiedettiin, että Rami on työhommissa täällä ja mä tulin tuosta Rovaniemeltä tähän Levinpieluksiin viikonlopuksi, niin me mietittiin, että ketä kaikkea me voitaisiin nyt skuupata sit, kun me ollaan samassa paikassa. Sitten me mietittiin, että että kysytäänpä Antteesta, kysytäänpä Mikko, että olisiko jompikumpi saatavilla. Aika usein meillä käy siis niin, että me kysytään ja sitten ei onnistu aikataulullisesti. Ja sitten ensin Antti ei vastannut ja sitten me heti laitettiin saman tien Mikolle viestiä ja sitten sen jälkeen Mikko vastasi, että joo, kyllä me voidaan molemmat tulla. Tai näin mä ymmärsin, että tämä meni. Onkohan tässä nyt tehty jotain tämmöistä etukäteisvalmistelua? Oletteko te niinku sopinut, mitä te aiotte puhua? Onko tämä suurta teatteria? Me ei yleensä sovi yhtään mitään. Mikko on ehkä semmoinen, että se on vähän tarkempi. Te olet kuitenkin kahvitellut etukäteen ja tämä on niinku stilisoitu sillä lailla, että emme kyllä siinä kahvilla, me puhuttiin kyllä aika muita juttuja. Vähän ehkä semmoisia, jotka ei kelpaista. Mutta Lompolon poikii molemmat tätä nykyään, eikö vaan? Kyllä. Joo, pääosin kyllä joo. Nämä on aina siitä vaikeaa, että niin kuin marssijärjestyskeskustelu, että kuka puhuu ja mitä puhuu ja missä vaiheessa. Mutta jos nyt otetaan semmoinen 1.0 Mikko Lampiseen, että mikä mies mistä ja mitä varten? Niin, no joo, siis Tampereelta on syntynyt ja mitä tähän laskuhommiin liittyen, niin siellähän sitä on tullut lasketeltua pienestä pitäen 4-vuotiaasta saakka ja Alpeilla aloin käymään. Tietysti sitten se on ehkä se, mistä eniten vapaa-laskuun lähti, mutta mitähän kauan sitä olisi tehnyt. Kyllä 33 vuotta on ehkä sellaista vapaa-laskua tehnyt. Että joskus 17-18-vuotiaana muistaakseni ollaan alettu käymään Pyhällä ja siihen laskee jotain. Onko se Pyhäkuru vai Isokuru? Se kuitenkin silloin sitä taperettiin. Mä en tiedä, että oliko se kiellettyä silloin, mutta ehkä toi rikos on vanhentunut, että siitä voi puhua. Mutta ei kauheeta. Sitä sitten ja sitten 18-vuotiaana, kun sai kortin, niin sitä alettiin käymään Norjassa ja siitä se alkoi siirtyä sitten alppitouhuihin ja sitten jostain niin kuin vuosituhannen vaihteesta meni ehkä semmoinen 15 kautta, ei nyt koko kausia, mutta se useamman kuukauden kausia Alpeilla ja että kyllä se alkaa siihen jo vähän olemaan miten niin, on päätynyt. Ainakin itse ajattelen, että on perspektiiviä asia. Niin. Mutta aina on joku, joka tulee naftalin sanoa, että kyllä minä olen jo 70 vuotta. Joo. Sitten tuntuu ihan se pikkupojalta oloa joka kerta. Niin kyllä. Sitten tänne sitten jossain kohtaa rupesi asettua. Sä oot laskenut aina kannat kiinni, vai onko sulla tätä samaa tämmöistä kannattomuuden tunnetta ollut? Sehän oli muotia siinä jossain kohtaa tuo Tampereen seudulla lenko, kun oli Free Hillsi iskin. Silloin se oli jotenkin, tuli yhtäkkiä tänne muotiin. Kyllä mä sitä 2 vuotta laskin pelkkää telemarkkia, ei kertaakaan laskenut muuta. Ja sitten mä muistan tuon Silan Juhan kanssa, oltaisiko menty 94 vai koska mentiin Verpieriin ja mä otin reteesti ne pelkät tellukamat sinne ja se mentiin jonnekin mofon päälle tai mihin mentiinkään siitä sinne takamaastoon ja sinne tuli aika nopeasti se okkaan niillä kapeilla telluilla niin helppoa se homma siis siellä umpisessa, mitä se oli ollut tuo Tampereella laskea, kun siinä oli sattunut olla intit ja kaikki tämmöiset, että ei ollut tuommoista laskua sattunut olemaan siinä justiinsa niin kuin pariin vuoteen, että se lähti vähän niin kuin kylmiltään sinne ja mä laskin sen kai 2 päivää siellä Verpierissä noilla telluilla, että tästä ei tule yhtään mitään. Ja kävin sitten noin vuokraan laskukamat tai noin kovakamat ja se reissu meni niillä, enkä ole sen jälkeen kertaakaan laskenut tellua. Onko se tallessa vielä vanhan tellua? Itse asiassa. Jos on nahkamunat. Ehkä tänä talvena sitten. No itse asiassa mä etsin niitä nahkamuneja kerran. Nyt olisi ollut ihan siisti koittaa joskus niitä vanhoja kamppeita, mutta mä löytänyt enää niitä, vaikka mä porukat säilyttää yleensä kaiken, niin niitä ei löydy. Oliko se täys semmoinen Telemark-outfit? Ei kuitenkaan sitä semmoista Telemark-lahkovaatetta? Ei, vaikka sitä oli kyllä siellä. Siinä oli
siinä Kangasalan meiningissä oli kyllä vähän sitä, että se osa otti sen kyllä vähän sellainen fanaattisen. Se on tätä perinteisen tyylin pukeutuvat telemark-laskijat, noin vuorien amisseja, että pitää kaiken olla semmoista hyvin simppeliä ja OG. Onhan siinä hieno, onhan siinä semmoista meininkiä. Kyllä. Että näkee silloin tällä aina se villapaita, nahkamono, pussihousu, polvisukat. Joo, ei niitä kyllä enää paljon. Mutta siinä oli se yksi hetki kyllä, se oli kovassa huudossa silloin jossain kohtaa. Muistan kuunnelleeni tuo Vilusen Arktisessa linjassa Jani Juhansen sanoi, että Italiassa on joku semmoinen teemaviikko, missä niinku OG-telemark-laskijat käy. Se on varmaan Livikinnossa muistaakseni. Ja sitten siellä niinku saa ylpeästi pitää pussihousuja ja villapaitaa. Ja, että se on niinku whole nine ja viikon verran juoda kaljaa ja muistella menneitä. Tai kai ne kai laskeekin siellä, kun vaan pitää Janilta kysyä joku kerta. Ehkä mä voin pyytää Jani vieraaksi meille, vaikka jaksoa joku kerta. Kauan sulle meni sitä alppihommaa? Siis millä tavalla tarkoittaa? Miten pitkään se niinku ramppasit siellä? Ramppaksi edelleen? Niin, itse asiassa en ole kyllä pitkään aikaan enää rampannut. Se vähän meni, kun nyt tavallaan piihtynyt täällä pohjoisessa, että ei oikein jaksa lähteä sitten sinne. Että no se meni oikeastaan siinä, se 90-luvun loppu meni sillain, siellä kävi niitä semmoisia jonkun viikon reissuja ja 99 vuosi taisi olla semmoinen, jossa oli niinku, mitähän nyt kuukausi tai jotain tämmöistä ja tutustuin. Ape oli käymässä, niin kuin Lacravensakki oli käymässä tuo Verpierissä ja sitten niihin tutustuttiin siellä. Ja sitten tuli lähdettyä siitä seuraavana vuonna, eli 2000, niin ekan kerran Graaveen ja sitten se oikeastaan vähän ja enemmän karkas sellainen lapasesta, että siellä alkoi niin kuin skinnaustouhuja siinä vuonna, että laskee jotain ihan niin kuin yllättävänkin hienoja kuruja ja tämmöisiä sellainen niin kuin omin voimin kiivettynä. Ja se Verpierissä se oli enemmän sitä hissitouhua, että sitten se lähti oikeastaan aikalaiselta Graavesta, että Graavessa taisi mennä sitten oikeastaan 5 kautta semmoisia, että oli sitten semmoisia useampia kuukausia ja sitten oli Samoniita ja välissä taisi olla Les Marecottesi ja oli yksi talvi, kun tuo Miku Merikantoon tutustui niin siellä, että tähän siinä olisi johonkin 2000-2015, niin niille huudeille meni joka talvi kyllä alpeilla sillain, mutta sitten se loppui oikeastaan vähän niin kuin seinään, kun tuli hommattua täältä tämä mökki, täältä Äkäslompolosta. Niin, että mitä näitä on? Verbieria, Chamonix ja Äkäslompolo. Onko käynyt sen jälkeen ollenkaan? Onko se niinku, oliko se niinku kerran cold turkey? Mutta sekin oli aivan sellainen niinku lyhyt keikka. Joo, perus viikostintti. Niin. Joo. Mitenkä veri veti Lompoloon? No, sanoppa se. Se oli oikeastaan toi mun vaimoni, sillä oli tänne, että se kävi aina ja niillä oli joskus mökkiä täällä ja sitä rahtaa, että sitten sen kautta käytiin niin kuin aina tyyliin kerran vuodessa ja sitten tuli vain ajatus, että pitäisikö joku mökki hommata Suomesta tämmöinen nyt sitten, kun noita lapsiakin alkoi tulee tällä, että ei pystynyt leijailemaan tuon pitkin ihan koko ajan, niin sitten oli, että ei oikeastaan muuta vaihtoehtoa Suomessa ole kuin täältä Ylläkseltä ja nimenomaan Äkäslompolosta. Ja aluksi oli oikeastaan itsellä se, että että ei mulla ollut sellaista Suomi-laskuhistoriaa, mutta kun tyyli just jostain Tampereelta Mustasta vuoresta, että ei täällä oikeastaan Lapissa tuli ikinä laskettua. Se oli vain siellä vuorilla. Niin tässä oli sitten, että okei, että täällä pääsee laskeen, mutta että tästä on lyhyt matka kuitenkin Lyngeniin ja ihan vuorillekin, että sitten se oikeastaan sanotaan, siinä pikkuhiljaa alkoi vasta oppia arvostaa näitäkin mestoja, kun vähän niin kuin kävi tuolla lähituntureilla ja Pallaksella ja kaikkeen. Niin, ja tutustuin esimerkiksi Antteen tietysti, niin sitten se lähtikenttä onhan täälläkin siis parhaimmillaan niin kuin hito hienoa. Niin ainakin erilaista. Niin, just nimenomaan erilaista, että ei sitä vuoria saa tekemään läkään, mutta niin ja sitten toisaalta täällä on paljon semmoisia juttuja, mitä sitten niinku tuolla isossa maailmassa ei ole. Niin vaikka sitä, että ei ole koko ajan ihmisiä ympärillä, että saa olla niinku suht rauhassa. Ja että se on niinku ihan erilainen se, omalla tavallaan se ambienssi niinku pääsen. Toki mä pari kertaa käynyt täällä silleen laskea, että on tuolla ollut aika monta muutakin. Niin varsinkin tuossa pari vuotta sitten oli semmoinen tätä boomia, että täällä kyllä pyörii joka niin mutkasienkin. Että silloin reilu 10 vuotta sitten ei kyllä tuo Kesängellä niin törmäillyt kehenkäs ja sai olla silloin, kun oli ne hyvät lumet, niin ne on ihan rauhaksien. Itsekö se puuhailla? Niin, harmillinen juttu. Mutta ja silloin, kun tuolla on hyvät lumet, niin menkää pois hyvä. Kaikki muut. Kyllä. Junan tuomat takaisin tätä himokselle.
Vai niin, puhutaan tästä äkäislompolohommasta vähän myöhemmin lisää, mutta sitten meillä on myös Antti Lauhamaa, Kilpisjärven poikia alun perin, oliko näin? Kyllä, Kilpisjärveltä alun perin kotoisin. Ja me muutettiin Rovaniemelle sieltä sitten jossain vaiheessa, missä mä koulu käynyt. Ja vapaalaskuuraa alkoi oikeastaan mäkihypystä ja hiihtämisestä. No joo. Me oli urheilulukiossa ja harrasti yhdistettyä nuorten maajoukkueessa. Onko se Nurvan Tapion kanssa Rovaniemelle? Kyllä. Joo, Tapion työkari. Joo. Tapion kanssa samaa ikäluokkaa. Siinä sitten niin jossain vaiheessa oli hankittua telemarsukset ja sitten se alkoi tympiä se hiihtäminen ja mäkihyppääminen, kun se oli niin täyspäiväistä hommaa. Se aika luonnollisesti sitten siirtyi siihen telemarkin laskuun. Ja sitten telemarkki oikeastaan sen takia, kun siihen aikaan ei ollut tällaisia randokamoja niin kuin nykyään. Se oli sellainen luonnollinen tapa liikkua. Alun perin se on niin siis lähtenytkin mulla se niin laskeminen siitä, että tuonne pääsee omiin voimiin hiihtämällä, skinnaamalla ylös ja sitten laskemalla alas. Ja telemarkkia tuli laskettua hyvin pitkään laskemista vieläkin, mutta sanotaan, että nykyään pari kertaa talvessa. Silloin 2000-luvun alkupuolella me kilpailin telemarkilla vapaalaskussa ja sitä jatkui siihen vuoteen 2005-2006. Ja sitten kävin siis siinä, mulla oli alppikamat oli koko ajan, mutta ne oli silloin niin vähemmän laskin niillä. Siis mulla oli Alpine trekkerit, joilla mä kävin joskus kinnaamassa ja totesin, että tämä on niin hyvää touhua, että ei tätä viitti tehdä. Mutta sitten, mitähän se olisi ollut joskus 2010 jälkeen, niin kun on kamppeet alkoi kehittyä, siteet oli sellaisia, että ne oli niin luotettavia ja niillä pystyi hiihtämään ja niin edespäin, niin sitten alkoi enemmän hiihtää niille. Onko sulla pussihousut ja nahkamunot kaapissa? Että... Totta kai, siis mä oon hiihtäjä, mutta totta kai pitää olla pussihousut, mutta emme niillä kyllä laske. Siis tämän talven aloitin itse asiassa niillä liukulumikengillä ja matalilla nahkamonoilla, niin ensimmäiset lumet, kun tuli tuossa, niin piti juhlan kunniaksi laittaa pussihousut jalkaan. Miten sä oot päätänyt tänne tätä lompuloa? No vähän niin kuin kautta rantaa sillä, että työn kautta mä tulin tuohon Kittilään töihin ja nykyään Muoniossa töissä. Niin tää nyt on ollut sitten, tää on ollut se asuinpaikkana oikein hyvä. Niin kuin Mikko tuossa sanoi, niin tää on niin kuin, me tykkää siitä, että tää on keskeisellä paikalla sillä tavalla näiden niin kuin laskujuttujen suhteen, että tästä pääsee nopeaa tuonne Norjaan ja Ruotsiin. Ja ei tarvitse lähteä sinne niin kuin oottelemaan kilejä viikoksi rannikolle esimerkiksi, vaan voi katsoa, että siellä on hyvää keliä mennä käymään. Ja sitten taas toisaalta täällä tämä laskeminen, niin se on hyvä parhaimmillaan. 5 tuntia hattengia tyyppisesti. Rapi, joo. Sanoit, että sä oot kilpailu, siis telemark-laskussa, onko laskenut sekä rataa että... En ole, siis jotain rataa laskukisoja kävi, mutta se muistutti liikaa yhdistetyn kilpailua. Sitten siinä piti laittaa trikoot päälle. Ja sitten se oli hirveä kilpailuhenkistä. Ja että no ei tämä oikein ole minun juttu. Mutta vapaa-laskussa sitten kilpailin 2003. Voitin Riksun PM:t ja sitten kävin Ruotsin kisoa ja tuolla Röldalissa kävin pari otteeseen. Siellä oli parhaimmillaan toinen ja ne oli hienot kisat. Se oli kivaa meininkiä. Semmoista norjalaista kansanjuhlaa. Ja sitten Amerikassa kävin yhdet kisat ja käytiin kuvaamassa sillä samalla reissulla. Ja ei siinä mitään, se oli ihan hauskaa aikaa. Ja aikansa kutakin. Niin. Siellä on aina kun vaikka Auti Antin kanssa ja sitten on ollut tätä Hastin Miika, jotka on kisannut, niin kaikki sanoo aina, että se jossain vaiheessa tulee mitta täyteen sitä. Että se kisaaminen omalla tavallaan on
sitten kun se lopettaa, niin se tuntuu se lopettamispäätös aika hyvältä, että siihen tulee semmoinen selkeä niin kuin vaihdos, suunnanmuutos ja että aikansa kutakin ja en ole itse sillä lailla niin kuin nuoruuden jälkeen kilpailu oikein missään tosissaan, niin ei osaa sanoa, että millä se niin kuin aikuisiällä kilpaileminen sitten niin kuin on, mutta voisi ennenkin olettaa, että se on ihan yhtä lailla kuluttavaa kuin se. Onhan se kuluttavaa ja sitten toisaalta sellaiset, kun aikaa on kulunut tässä näin, niin jotenkin sitä on ehkä ihmisenä kehittynyt sillä tavalla, että sitä niin näkee se haaste on ihan erilainen. Jos me liikutaan vuorilla tuolla, niin se, että mikä sen niin asettaa ne rajat sinne siellä liikkumiselle, niin se on niin tietyllä tavalla se oma persoona ja sitten se, että missä kunnossa on. Ja siellä ei niin kilpailla muita vastaan, vaan se on paljon mielenkiintoisempaa minun mielestä. Niin, mikä se mielenkiinnon sitten luo ja tietyllä tavalla, että varmasti se kilpaileminen on toiselle, mutta onhan se hyvin erinäköistä, jos katsoo vaikka, että miltä niin Freeride World Tour, miltä se näyttää verrattuna siihen, mitä 99% ihmisistä niin tuolla vuorilla tekee, niin on 2 aivan eri asiaa. Että pommitetaanko jotain pätkää niin 28 sekuntia ja tättärää vai? Niin, se on niin hyvin erilainen se asetelma. Sä oot myös suht syvällä tuossa lumiturvallisuus pelissä niin sanotusti. Sä oot, eikö vaan, että sulla on Kanadan 2-taso vai miten se nyt sitten menee? Joo, mulla on se A2-taso lumiturvallisuus asioissa tai koulutuksissa. Se on niin kuin, ne, jotka ei tiedä, niin se on käytännössä niin kuin ammattitutkinto. Niin. Ja sen ala ihmiset tekee lumivyöryennusteita. Esimerkiksi Ruotsissa lumivyöryennusteiden tekijät on CA2 käynyt ja Kanadassa lumivyöryennusteiden ja sen ala ihmisillä on tämä kakkostutkinto. Ja ei siinä mitään. Se homma lähti vuonna, olisiko 2016 tai 2015 sitten pikkuhiljaa eteenpäin. Ja itse niin se A2-koulutuksen läpikäyminen, niin se vei kokonaisuudessaan semmoisen 2,5-3 vuotta. Ja se on ollut tosi hyvä koulutus. Mä oon tykännyt siitä, että se on siis sillä tavalla se teoriapohja ja se ammattilaisuus, joka sitä kautta tulee, niin sitten sen kun yhdistää sitten siihen omaan kokemukseen vuorella liikkumisesta, niin se on ollut jotenkin tosi hyvä sellainen. Olen itse tykännyt sitä tosi paljon, että se tuo sellaista tietynlaista selkeyttä on tuonut ja varmuutta siihen omaan tekemiseen. Meillä on ollut Mäkelä Eeva, on ollut vieraana yhdessä jaksossa, mun mielestä Eevalla oli kans sama taso, eikö vaan? Ja sitten Kortelaisen Joonas on, joka on ollut niin kuin, koulutuksessa niin sanotusti, jos nyt ihan väärin muista, niin on käynyt nyt Kanadan kursseja kanssa. Joo, Joonas on siinä koulutuksessa nyt. Joo, just mutta siinä ne taitaa niin kuin suomalaiset about olla, jotka niitä... Joo, niitä on siis yhteensä Poukkasen Tuomo on täältä Ylläkseltä ja sitten Lehtosen Kai. Kaitsu, niin joo, totta, kyllä. Mutta tämä se A2 käynnintä Suomessa taitaa olla nyt tällä hetkellä, jos se nyt ihan väärin sanoo, niin 5, 4 tai 5. Joo. Oliko se niinku ajatuksena niinku omaa mielenkiintoa vai haluaisitko ruveta tekemään sitä myös niinku kouluttamisen kautta? No joo, kyllä se siis sinänsä, kyllä se työhön liittyy. Siis lähtökohtaisesti siihen, että siis se, että se on jo koulutuksena sekä niin taloudellisesti että niin ajankäytön suhteen, niin se on niin kallista, että ei siinä niin olisi mitään järkeä kävästä sen takia, että on niin kivaa tietää niitä asioita. Mutta se, että sen jälkeen mä siis tietysti niin me teen lumiturvallisuuskoulutuksia, teen opastuksia silloin tällöin ja tietyllä tavalla sitten taas tuo koulutus tuossa noin, niin se on niin äärimmäisen hyvä pohja sille niille asioille. Mutta totta kai omassa tekemisessä niin kyllähän se siihen heijastuu. Mitä me esimerkiksi Mikon kanssa tehdään, niin tietyllä tavalla ne samat työnkulku, jos näin voidaan sanoa, että millä tavalla niin asiat niin etenee ja miten ne miten suunnitellaan, niin se sama asia niin tulee omassa toiminnassa kanssa. Miten te olette niin pannut hynttyyt yhteen niin sanotusti? Tuossa Jounin kaupalla kassionossa, että tahdon.
lasket säkin vapaata vai Aletaanko? Miten se meni, että haluaisitko sä olla mun laskukaveri? Niin. No itse asiassa ei se varmaan kaukaa liippaa. Kyllä me silloin tiedettiin varmasti toisemme, mutta mun mielestä me mentiin täällä silloin, kun mäkin tänne asetuin ja sataset asettu aika lailla samoihin aikoihin, niin mentiin vaan sattumalta joskus tuohon muistaakseni rinteeseen ja olisiko siinä laskettiin ja taidettiin katsoa, että muuten olisi tuo Lyngenissä varmaan noin ensilumet voisi olla, että lähdetäänkö käymään. Ja niinhän me muuten lähdettiin. Se oli meidän eka reissu siitä, justiin se on jotain marraskuun näitä kaamoslaskuja tonne Kiussenille sitten, että hommahan toimi hyvin ja tultiin hyvin juttuun, niin siitähän se lähti oikeastaan. Kauan te ette niin puhelukimpassa? Noin 10 vuotta, että tavallaan on se... Onko se pronssihääpäivä vai miten se meni? Niin, mutta ollaan jo puhuttu, että on se nyt tavallaan aika siistiä niin vanhalla jäljellä löytää niin oikeasti niin semmoinen oikein hyvä kaveri. Niin. Että. Se on jännä siis, mäkin olen laskenut niin kaikenlaisten tyyppien kanssa, mutta kyllä mä nyt tiettyjen tyyppien kanssa se jotenkin on vaan hirveän paljon helpompaa. Niin kyllä. En tiedä, vanhaksi tulee, niin vaivattomuus kiinnostaa, että sä tiedät tarkalleen, mitä sä saat siinä paketissa. Ei tarvitse niinku yhtään miettiä, että onkohan toi, niinku, mitä se ajattelee, kun sä niinku näet, että okei, nyt se silmä pikkusen taas väpisee tälleen näin, niin sitten kohta se tilttaa. Että. Niin ja tietää vähän samat tavoitteet, että kuinka paljon haluaa laittaa riskiä likoon, niin sanotusti, että edetään samaan tahtiin tai halutaan mennä samoissa mestoissa. Ja kyllä sitä vaan sitten ehkä tutustuu tämmöisessä touhussa, kun jossain teltoissa ja paikoissa se tekee, niin vähän eri lailla kuin kävisi vaan pelaan sulkkista vaikka. Ehkä on se sulkkiskin siisti. Myös mä sanoin, että onko Äkäslompolossa jotain niin paikallista mailapelikeskusta, missä voisi käydä pelaa sulkkista? On täällä tenniskenttä. On kuitenkin, pallolajit kiinnostaa. Teethän tunnetaan tämmöisellä lempinimellä Meininkipojat. Kyselin tuossa vähän taustoja, että mikä tekee tämä ihan hauska story. Ymmärsinkö mä oikein, että sun skidi on tätä Meininkipoikien nimityksen taustalla? Joo, se on taustalla. Eli ne on jo tosiaan silloin, kun tämän 10 vuotta sitten se mun poika oli 3-vuotias silloin ja se oli tuossa Äkäslompolon päiväkodissa ja tuossa koululla, mä en tiedä, olisiko ollut 6 tai 7, no jotain sen niin kuin luokkalaisia siis tarkoitan, kuitenkin tämmöisiä esiteinejä, pari paikallista kaveria tai poikaa. Ne laski aina, että se näki niitä tuo rinteessä ja sinne skeittasi tästä kylillä ja niillä oli aina viileät kamppeet, semmoiset isot housut ja pitkät tukat ja toisella oli mun mielestä jopa rastatukka sillä ja tällaista. Ja poika niitä aina seurasi sillä ja mä näin, että se dikkasi niistä. Ja kerran ajettiin tuohon kaupalle, niin ne taas hengasi siinä skeittilautojensa kanssa ne pojat. Niin noin sitten tää pikkupoika katteli niitä sellainen syvällä ihailulla ja sanoi, että tuolla on taas nuo meininkipojat. Sieltä kopioitiin tätä. Niin, tai se jäi vaan sellainen hassuna juttuna mieleen siinä. Sitten jollain reissulla Antellekin sitä puhui ja nauraskeltiin sitä. Ja sitten oltiin vähän, että ollaanko mekin vähän tämmöisiä oman elämämme meininkin poikia. Anttehan sitten pidättänyt ne rastat pari kertaa. Niin on. Moni on putkaan tuttu paikka pojille. No sillä lailla. Onko teidän siinä, missä tätä kotipakka yhdistää, niin yhdistääkö teidän laskua niin kuin, myös niin kuin tämmöinen Norja love niin sanotusti? No joo, kyllä varmastikin. Se mitä nyt tässä voi niinku taustuksena sanoa, että mä en erityisemmin tunne teitä kumpaakaan, sillä Rami tuntee huomattavasti paremmin kuin minä, mutta kuitenkin siis sillä lailla aktiivisesti seuraa, että mitä pääsääntöisesti sen takia, että itsekin tuosta Rovaniemeltä on aika helppo sujahtaa tuonne Norjiin ja tätä on niinku aika järkevää katsoa, että mitä kukakin missäkin vaiheessa tekee, että saa semmoista hahmotusta, että näin ja tätä niinku tuntuu, että siellä te käytte, jos jossain, että ei niinkään esimerkiksi Ruotsissa, en muista, onko nähnyt tätä Riksun mäillä niin kuin Insta-postauksista nyt ainakaan, eikä Alpeilla tule ravattua. Onko se niin sanotusti jäänyt koukkuun se Norja, että siellä on käytävä, että se on niin kuin se juttu, vai onko se niin kuin tämmöinen yhteinen valinta, että suunta on niin kuin looginen tältä kylältä teille sinne? No varmaan se on suoraviivaisinta mennä sinne tästä, että Ruotsi jos menee, niin sitten joutuu mennä vähän kauemmas. Ollaan me Ruotsissakin käyty, että koiravaljakoilla käytiin. No niin joo, totta. Kopenhagen ympäri ja sitten me käytimme kerran Riksussa. Niin käytiinhän me siellä. Joo, ja sitten seuraavana päivänä ei, että Suomaukselle se oli
hieno reissu. Ja se on hirveä matka, eikö vaan? Onko se? Joo. Siis se on ensimmäinen helihiihtohuippu siitä Abiskosta lähtien. Me hiihettiin sinne 1 kerta ottamaan pakit. Niin ihan. Joo. Ja muistan, että se oli kun me oltiin edellisenä päivänä oltu Riksgränsenillä ja sitten oli hyvät fibat ja käytiin hakemaan vähän olutta ja mentiin sen Abiskon parkkikselle. Sitten tekee ruokaa ja juotiin ehkä enemmän sitä olutta kuin olisi ollut tarpeen. Ja aamulla ne herättiin, kun piti lähteä sinne Joamokkalle ja siinä on hitollinen matka. Mä muistan, kun mä istuin siinä Abiskon huussissa siinä, mikä siinä on se, ja kattelin sitä mäkeä sieltä, Iisootara on toi kyllä aika kaukaa. Mutta niin, siinä sitten vaan heilahti ja siinä oli vielä masentava se, että se oli vielä semmoinen kevätkeli, että se oli aivan mätää se lumi, kun siinä on se, kyllä niitä kilometriä ne piisaa. 16 niin me rämmittiin siellä jossain munia myöten. Ja sitten kun se alkoi vähän niin kuin näyttää toiveikkaamalta, että tässä ollaan jo jossain, niin sitten se heko liisi meidän yli. Ja sitten sinne porukaan. Siinä meinasi olla väitänyt, mutta kyllä me sitten jatkettiin sinne kiusalla. Mä oon tismalleen samanlainen story pois luki, että me käännettiin pois. Ja ne ei edes laskettu. Mä muistan, kun mä tultiin takaisin sinne portille, niin sanoit, että ollaanko mä Antti nyt löydetty ne kohtuuden rajat. Onko liikaa? Abiskossa tuntuu kyllä, joo. Ei syy, miksi mä tykkään puhua sitä Lyngenistä tai yleisesti koko niin Tromsasta itä- ja länteen alueesta, niin se on itsellenikin kovin rakas, koska pääsääntöisesti laskin siellä ja on niin hyvin selkeät vahvat syyt, miksi mä siellä käyn. Mä oon käynyt siis, kävin viime talvena 2 viikkoa Chamonixissa, ensimmäisenä päivänä repesi pohjelihas ja katsotaan, että minkälainen tenkkapoo tulee mennä perhelomalle Engelbergiin tänä vuonna, mutta muuten me käydään pelkästään niin kuin Pohjois-Norjassa laskemassa, koska mulle on syntynyt hyvin semmoinen suorasukainen suhde sen alueen kanssa siitä, että mä tiedän, mitä mä saan aika tarkalleen. Okei, alkukauden kelit ja loppukauden kelit, mutta se niin kuin peruskonsepti on aika selkeä. Ei ole mitään niin kuin logistisia, joskus jotain auton jättejä, mutta pääsääntöisesti auto tuohon ja sitten mennään ja sitten tullaan pois. Ei mitään hissien ottamisia, ei mökkejä eikä joskus telttailua, mutta se on tietyllä tavalla aika semmoinen niin kuin easy paketti. No yksinkertaiselle miehelle yksinkertaista mäenlaskua, että ensin hikoillaan ja sitten tullaan pois. Ja se kiehtoo ainakin niin kuin itseäni hyvin paljon. En ole oikein ikinä päässyt lämpenemään sille, että hissillä ylös sitten traverstaa ja semmoiselle niin kuin säätölaskulle, mitä paljon Alpeilla tehdään. Joo, mutta sekin oli eri silloin joskus tyyliin 20 vuotta sitten Alpeilla, kun siellä, varsinkin siellä Graavessa, että siellä oli kuitenkin silti aika rauhallista, mutta sitten kun nämä Chamonixin, vaikka ne vuodet, mitä mä olin, niin kyllä se väkimäärä siellä se lisääntyi, ja se on varmaan nykyään, jos menisi, se on varmaan aivan järjettömästi vielä erilainen, että kyllä se nyt, varsinkin nykyään voisi olla shokki sitten mennä sinne, että varmasti olisi siistiä, en mä sitä sano, mutta nyt se on, tapasin tehokasta, voi tosiaan niin kuin Antti puhui, niin kun on keli on hyvä ja kannattaa mennä, niin pääsee nopeasti sinne ja pääsee nopeasti poiskin. Sulla on niin valokuvauspuolen taustaa jossain määrin, tai jossain määrin voi olla vähän ehkä kevyt ilmaisu tässä. Sun kuvia on ollut Powder Magazineissa ja siellä on täällä. Miten sä oot aikanaan päätynyt siihen kameran varsihommaan? No mä oon aina tykännyt kyllä jostain syystä kuvata niin kuin laskemista. Että silloinkin joskus tyyliin, just silloin 16-17, kun alettiin laskeen jossain Pyhällä ja Norjassa, niin aina sitten tuli kavereita yritettyä kuvata tällainen pokkarilla laskukuvia sun muita ja se oli ihan siistiä. Ja sitten silloin kun menin sitten Graaveen, mä olin silloin hommannut justiinsa ekan järkkäri. Ja siellä sitten oli, totta kai siellä oli kuvaaja erityisesti toi Laineen Junnu sitten, niin kuin jokainen. Se oli jotenkin, että tämähän on ihan nastaa ja se opetti vähän sitä hommaa. Ja oli aina laskijoita, joita kuvata ja tällaista. Niin se oli vaan niin kuin ihan hauskaa, että tätähän pitää alkaa vähän harjoittelemaan, vaikka se olikin semmoista aika pään seinään hakkaamista. Tietysti oli se dian kuvaaminen tuolla aloittelijalle, kun yhtäkkiä alkoi järkkärillä kuvaa diaa ja eri kuin nykyään räiskiä digiä, että siinä rullakaupalla ammuttiin diaa ja sitten mentiin joskus 3 viikon päässä ainakin Grenobleen teettään kuvia ja katsoin, että mitä tässä tuli tehtyä. Että kyllä se 95% paskaa. Yrityksen eri. No ei se onneksi meni, sit kun oli kuitenkin siellä neuvojia, että ei sillain niin, että ei nyt ihan muuta, totta kai siis joo.
ehkä se suhde melkein jotain tuommoista on. Nyt ei Lauri puhuta meikäläisistä, nyt puhutaan niin ammattilaisista. Rami on 99% tähän. Mutta tarpeeksi paljon kuin laukoo, niin se prosenttikin on niin kuin yllättävän paljon. Oh. Oliko siinä oliko se muuta kuin harrastamista? No siis oli totta kai jo alkuun, mutta sitten se jotenkin kun silloin sattui olemaan sellaista aikaa, että lehtiin sitten oli kuvia ja kaikkea tämmöistä, niin no kyllähän sitä nyt sitten, en mä sitä ikinä sillain tehnyt, että mä olisin voinut sanoa, että mä niin kuin ammatikseni, mutta sillain nyt, että sai niin kuin reissut katettua ainakin ja tällaisia aina kallista olla tuo Alpeella, niin kyllä se parhaimmillaan ne talvet sillä tuli hoidettua, että ja kaiken lisäksi se oli useimmiten mun mielestä ihan siistiä hommaa, niin kuin tykkäsin siitä, mutta mä en enää sitä niin kuin tekisi. Niin se on niin mahdollista ja niin sanotusti siinä ajassa, että pystyisit olemaan. Niin ja kun se ei siinä silloinkaan tietysti mitään järkeä olisi ollut, että jos olisi mennyt sinne ja se olisi ollut kuitenkin tylsää tehdä, että mä tykkäsin siis sitä kuvaamista, että se oli ihan hauskaa. Junnoa me on niin joskus joku viesti on lähetettykin, että pitäisi varmaan saada Junnun kanssa niin perinnöt aikaiseksi jossain vaiheessa. Toinen Mikun kanssa myöskin olisi kivaa niin mediajuttuja rupatella, että millainen homma. Kuvaksi vielä? Kannatko järkkäri mukaan? En ole kantanut enää moneen vuoteen. Se on vähän niin kuin telemarkit. Että. Niin, ehkä sitä tulee joskus. Ei ole niillä oikein sellainen, se kun joskus kuvasi sillä että sain välillä jotain hyviäkin kuvia, niin kun sen tietää kuinka iso riasa siinä on niin kuin yhden hyvän laskukuvan, niin se on niin kuin ensinnäkin itseltä ja sitten laskijalta ja pitää kaikki kelit ja ajat ja valot ja siis se koko reissu menee vähän niin kuin siihen niin kuin omalla tavallaan. Mutta kyllä mä edelleen tykkään siis sillain kuvata, että mä tykkään kuvata puhelinkameralla ja kypäräkameralla, mitä mä kyllä enemmänkin sanoisin. Kypäräkameraa, tai kypärä, mulla on sen kameran pittu teline, että mä aloin pitää oikeastaan kypärää vasta sen takia, että sai ton kameran kiinni siihen. No joka tapauksessa. Oli sulla viime keväänä kerran kamera tuohon? Niin oli, kun sä vähän siinä niin pakotit. Mutta se oli hyvä, mä olin tyytyväinen, se oli itse asiassa hauskaa sitten. Joo, se on ilo seurata se, että jotkut asiat on niin selkärangassa, se, että kun ammattilaista kun katsoo, niin siinä ei tarvitse niin puhua oikeastaan, se tulee se asia tehtyä siinä. Niin ohjaamaan tilannetta tietyllä tavalla samaan tietä. Niin, no meillä on siinä ollut tietysti, kun ollaan ihan kuvailtukin sillä, että Antti nyt tietysti tietää, mihin kannattaa olla, että mihin tulee valot ja lumet ja mihin se saa tehtyä niin kuin jotain siistiä, että se on tavallaan sillä meille oli helppoa ja oli se ihan hauskaa, että ihan pitkästä aikaa kuvata, mutta kun siinä on tosiaan niin iso riasasi kantaa, niin nykyään jotenkin tykkää niin paljon laskea sillain, niin kuin vaan laskee. Ei sitä sitten vaan tule mielellään kannettua mukana. Niin ja varmaan siinäkin aikansa kutakin. Niin kyllä. Tietyllä tavalla, että sillä hetkellä kun ensimmäisen kerran miettii, että noin jaksan ottaa kameran, niin se voikin melkein jättää pois. No, mutta on tämä silti niinku laji ja mestat, missä liikutaan sellainen niin visuaalisia ja hienoa, että edelleenkin tykkään tosiaan puhelimella ja sitten tosiaan GoPro tai näillä kuvailla, mutta se on sellaista vaivatonta, kun siinähän ei se tavallaan häiritte mitään. Niin ja sitten plus se niin workflow jälkeen. Niin, kyllä. Ja sitten se, jos nyt laittaa sen jonkun kypäräkameran laskuun, niin se on siinä, ei se vaikuta siihen tekemiseen millään tavalla. Ja sitten jos nyt skinnatessa jotain kuvailee puhelimella, niin ei sekään ole niin justiinsa siinä. Se on hyvää fiilistä tietysti. Niin justiin. Niin hauskaa muistoja, kyllä mä niistä dikkaan sillä milloin sä oot viimeksi myynyt kuvaa? Miten se loppuiko se niin digiaikaan vai mihinkä se päättyy? Ei se mihin digiaikaan sinänsä loppunut, että mä nyt jotain siis kuvailu johonkin noin tyylileville ja jotain tällaisia jossain kohtaa vielä, mutta en mä enää muista mikä se oli. Johonkin levisi kiinni, ja saattoi mennä jotain viimeisiä ja sitten jotain tännekin on ollut, mutta ei se oikein enää. En edes muista, milloin olisi ollut viimeksi semmoista. Joo. Minun kiinnostaa se kuvaushomma niin monesta syystä. Nykyään kun ei enää niin stillin kuvaaminen on aika tietyllä tavalla harvinaista, ehkä väärä sana, mutta jos jotain kuvataan, niin se on pääasiassa liikkuvaa kuvaa. Et on niin helppo kuvata niin hyvänlaatuista videoa, että omalla tavallaan sen hyvänlaatuisen videon kuvaaminen on korvannut sen hyvänlaatuisen stillin ottamisen. Hyvin harvoin sä enää näet, että sä menet vaikka Instagramiin tai mihinkään paikkaan, missä jaetaan niin kuin laskemiseen liittyvää materiaalia, niin
niin stillit on oikeasti aika vähissä. Kyllä. Ja tietyllä tavalla sitä arvostaa enemmän ja enemmän, kun näkee semmoisen niin kuin hyvin otetun kuvan, koska se ei välttämättä onnistukaan sillä kännykkäkameralla. Siinä missä se kuvaaminen, niin kuin videon kuvaaminen onnistuu niin kuin näillä nykyvehkeillä niin kuin naurettavan helposti, mutta stilliä niille ei oteta. Muuta kuin jos sulla on maisema enää. Se, että sulla on liikkuva maali, jos sä oot stillikuva, niin se on yllättävän vaikeaa. Ja jotenkin minun niin kuin harmittaa se, että ehkä semmoinen kulttuuri on hieman niin kuin hiipumassa sen stillikuvaamisen. Joo, se on kyllä täysin totta. Ehkä se johtuu siitä, että sille ei ole niin kuin mitään venttiiliä, mistä mennä ulos. Okei, sä voit laittaa Instagramiin mutta ei ole näyttelyitä eikä ei ole julkaisuja sillä lailla. Ehkä etke poikkeuksena nykyään, että jonkun verran on niin kuin siellä kuvia, mutta niille ei ole mitään kotia niille kuville. Ei. Joo, kyllä mä muistan, mulla oli siis hetken, se oli vuonna 90, se oli tasan 90, kun mä ostin ekan powderin, niin siinä se ehkä vielä säväytti, että kun ne kuvat oli jotain niin kuin aivan semmoisia, mitä ei ollut nähnytkään, niin siitäkin se tuli että tämmöisiä niin kuin siistiä. Että eihän semmoisia ole. Niin kuin, joo, se on totta. Se on tätä kiipeilypuolella on vähän semmoista trendiä, missä aletaan tuomaan vanhoja julkaisuja, niitä uudelleen perustetaan, että esimerkiksi Summit Magazine alkaa ilmestyä uudestaan 2 kertaa vuodessa tämmöisenä niin coffee table kokona, mikä on niin kuvia ja tarinoita ja niitä ei julkaista missään. Ei ole mitään tekee. Ja lisäksi voit mennä tänne meidän foorumille lukemaan, että ne tulee tasan printtinä ja ne tätä heilahtaa kotiin 2 kertaa vuodessa. Ja tietyllä tavalla ajatus kiehtoo, mutta se niin työmäärä, mikä semmoiseen se niin levityskannan saaminen, niin se on niin ihan järkyttävää. Eihän sulla ole teet pois. Niin, alat ottamaan kuvia. Ja sillähän sä semmoisen saat. No joo, en tiedä, onko Suomessa omalla tavallaan semmoista niin kuin mittakaavaa tietyllä tavalla ikinä ollutkaan, että se on ehkä, tai eurooppalaisia julkaisuja on ollut aika vähän ja nykyisellään niin kuin on käytännössä ollenkaan. Kyllä ne varmaan ne hienot tuommoiset stillit on vaan, niin kuin, jos on joku mainoskuvaukset, että on niin kuin tavallaan sovittu, että sinne saadaan tarpeeksi kovat kuvaajat ja vetäjät ja sitten se on vähän niin kuin tyylin mainoskuvaus, niin niitä on, mutta tuommoisia niin kuin fiiliksellä otettuja juttuja, mitä on joskus ollut, niin ei niitä kyllä näe pahemmin. Jos sulla on ainakin powder, me on siis käyty monta kertaa se keskustelussa, että kenen kuva oli ekana powder magazine, niin se kukaan ei vieläkään ole ihan varma. Junnun oli kyllä ihan, sanoisin melko varmasti, että oli muistaakseni. Joku sanoi, että joo, kyllä se varmaan Mikon kuva oli ensin siellä. Ei kyllä Junnulla oli, kyllä mä sanoisin näin. Ei ainakaan siis kyllä mä sen tiedä, että Junnulla oli ainakin ennen kuin mulla. Niin. Ja ketäs siinä voisi olla siinä painissa vielä mukaan? No Tero tietysti. No niin joo. Terokaan ei muistanut. Että tätä mielenkiintoista. Joo. Se Miku olisi ihan hauska saada, ne vaan on sveitsiläiset, ne on vähän hankalia, ei ihan hirveästi tule sille, että Ramin kanssa ollaan yhtä aikaa tätä. Niin, kyllä. Samaan aikaan jossain tuolla. Mutta Tero sotuttiin saamaan Helsingistä kiinni, että ehkä me saatiin se Mikukin kiinni sitten jossain vaiheessa. Joo. Ja Junnu varmaan stadissa. Kyllä varmaan, en ole sen kanssa ollut nyt taas vähän aikaa jutussa, kun se täältä, sehän oli Ylläkselle kanssa jonkun aikaa. Eipä ole ollut nyt. Miten sitä, onko meininki pois muita jäseniä vai onko tämä vaan tämmöinen dynaaminen duo? Tämä on suljettu kerran. Tämä Matti ja Teppo ja ketä näitä nyt oli. Just näin. Bonnie and Clyde. Joo. Oletteko te käynyt jossain niin yhteisreissuilla? Onko teillä ollut jotain maailmankiertoita, että olette käynyt jossain huippuvuorilla tai? Emme yhdessä olla käyty huippuvuorilla, vaikka nyt on ollut kieltämättä monta kertaa vähän niin kuin liipasimella, että oltaisiko menossa, mutta ei ole. Että ei ole menty, mutta ei ole omalla tavalla ei ole tullut semmoista, että pitäisi niinku rikkoa tämä Norjan muutti tai Pohjoismaan muutti. Sehän on Norja. No joo, mutta okei, voidaan, ei ole ollut jotain Kanadaan menemistä, Japaniin menemistä. No ei niitä ollut, kyllä ne on ollut oikeastaan nämä meillä, että jotain niinku just huippuvuoria tai Grönlantia, ne on ollut ehkä tämmöisiä niinku isompia, mutta ollaan me tosiaan näitä täällä kaikkea, niin kuin just oli toi koiravaljakkohomma ja muita tommosia. Niin. Ja sitten, no joo, Keski-Norjassa oltiin se, mikä Jörunfjordissa. Kierrettiin se. Se oli hieno keikka. Joo. Sitten käytiin Finnmarkissa Seilanski-reissu, se oli hieno. Mitäs muuta tällaista? Niin no Kilpisjärvellä me ollaan käyty useamman kerran. Että niin, ja noita nyt kaikkia pikkureissuja, vaikka kuinka hurumökkä. Ei ole sitten poltellut lähteä jonnekin. No sinne huippuvuorille on. Mä olin silloin siellä Atomfjällalla silloin joskus
Niin, iso läjäyksiä. Että sinne me itse asiassa oltiin suunniteltu lähteä tuossa yhdessä kohtaa, mutta nekin on nykyään, ne tuntuu, että niissä on hinnat ja kaikki noussut ja se on muutenkin aika paljon monimutkaisempaa kuin silloin 10 vuotta sitten tuntuu olevan kaikkia lupia ja tuommoisiakin voi olla. Että, niin. Mutta noin, ehkä vielä joskus. Jonain päin. Niin. No ehkä tässä nyt pikkuhiljaa ollaan niin saatu hahmoteltu, että mitä miehiä ja mistä ja niin millä lailla ja näin. Tämä, mikä minua sitten niin sille ihan oikeasti kiinnostaa, niin semmoisten kavereiden kanssa, jotka on niin ollut pitkään pelissä ja nähnyt niin kaikenlaisia juttuja, niin miten te koette, että missä niin vapaa-laskulajina menee tällä hetkellä? Onko se oletteko te ikääntyneet lajiin mukaan arvokkaasti vai onko kaipuuta johonkin menneeseen aikaan? No ei varmaan kaipuuta menneeseen. Siis kaikilla ajoilla on omat hohtonsa. Mutta jotenkin mä oon itse kouluttanut noita Levi Snow Sports Academy oppilaita. Ja jotenkin se on kiva nähdä, että millä tavalla ajat on muuttunut. Että se on siis vapaalasku nyky-Suomessa, niin se on melko paljon eessä, mitä se oli silloin 20-30 vuotta sitten, mikä on minun mielestä tosi hyvä asia. Että esimerkiksi niin lumiturvallisuusasiat, niin ne tulee ihmisille niin luonnollisena osana tämä lajia. Ihan samalla tavalla niin surfarit tai koskimelojat, niiden täytyy tuntea se niiden elementti, toimintaympäristö. Niin silloin 20 vuotta sitten sellaisista asioista ei juuri puhuttu. Lumivyöryjä saattoi olla, ja niistä oli vaan joku olisi jäänyt vyöryä, ja sitten sitä naureskeltiin, ja se oli tyyliin siinä se homma. Nyt se homma on mennyt sillä tavalla eteenpäin, että ihmisten se on kiinteä osa sitä asiaa, että ihmiset jollakin tavalla tiedostaa sen. Ja minun mielestä se on hyvä asia. Että ainakin se on sellainen hyvä juttu, mitä tuossa on tapahtunut. Sitten sitä arvokkaasta vanhenemisesta, niin siitä me nyt ei osaa sanoa sen tarkemmin, että edelleen se ainakin on hauskaa ja edelleen tekee mieli mennä vuorille. Että se on minun mielestä tosi arvokasta. Jos sitä ajattelee elämän mittakaavassa, niin se on tosi arvokasta nimenomaan se, että joku tuollainen asia, hiihtäminen tai lumella liukuminen, olkoon se sitten mitä tahansa, niin se on vienyt sillä elämän mukana eteenpäin. Se on edelleen sellainen arvokas asia, josta haluaa pitää kiinni. Niin. Liekki lepattaa. Kyllä. Ei ole. Onko se ollut jotain sellaisia suvantovaihetta, että pitää käydä telemarkkin? No ei varmaan, no siis ei ole telemarkkiakaan. Niin kuin sanoin, niin edelleen sitä laskee siinä omaa hienoutensa siinä asiassa. Ei tarvita enemmän, että onko ylipäätään laskemisen kanssa ollut mitään sellaista, ei ole. Onko siellä ollut mitään isompia vammoja, jotain semmoisia pakkopuolivuotiaita poissaoloja? Mulla on ollut itse asiassa ainoastaan ihan pienenä. 6-vuotiaana on mennyt reisiluu poikki ja sitten joskus solisluu laskiessa joskus 18 tai tämmöisenä, mutta ei sen jälkeen kyllä oikeastaan mitään muuta kuin vanhemmisesta. Pöytä ei saa koputtaa. Se on se Tampere, niin. Se on vähän vaarallisempi. Niin kyllä. Mustavuoressa reisiluu poikki. Ei, se meni Hervannanmäessä. Molemmat meni Hervannanmäessä, solisluukin meni Hervannanmäessä. Meidän porukat, tai vanhemmat asuivat tuossa sillä että mulla oli Hervannanmäkeen, oli tyyliin 100 metrin matka, niin siinä tuli aika paljon käytyä. Ja sitten joskus sitä myöhemmin tuli käytyä enemmän Mustassa vuoressa, kun se on taakimpi. Niin, kyllä. Jyrkkä. Mulla oli sinne kaussari aina silloin, kun Alpeillakin kävi, että saihan siellä toistoa ja tekniikkaa, että tuli aina alkukaudesta käytyä Mustaa vuorta hinkkaa ja sitten lähti Alpeille. Mitäs Antela, onko tätä? Minkälainen vikaalista? No on vikaalista jonkun verran. Selkä on murtunut kerran ja molemmat olkapäät onkin useamman kerran sijoittaa ja siis sellaista on. Mutta siis nyt sanotaan, että nyt vanhemmalla jäällä niin koputtaisin puuta. Onneksi on pysynyt nyt ei ja näin. Sen on huomannut sillä tavalla, että jos jotakin tulee, niin kyllä nykyään sitä toipuminen kestää huomattavasti pidempään ja sen takia sitä koittaa välttää sitä, että ei ota sellaisia riskejä niin kuin aikaisemmin. Mikko käy ainakin juoksemassa kesällä, että onko teillä jotain tätä kunto-ohjelmaa?
Se varmaan aika lailla semmoista niin tämä elämäntapaan liittyvää. Että ulkoilun kautta. No, ulkoilun kautta. Että se on, että mikä tuntuu kivalta. Että. Välillä miettii, että itsellä ei ole mitään. No pohjelihas repesi viime keväänä osittain, mutta ei ole käynyt mitään. Sitten miettii niitä niin kuin vauhteja, että sitä välillä tulee otettua aika kovassakin kyydissä. Joskus on mennyt ne niille jossain, että minkälaiset riskit tietyllä tavalla siinä on. Jos miettii, ja sanoit, että 90 olet alkanut laskea. Ei, kun on alkanut laskea 7-8. Mutta niin vapaata 90. Vapaata, niin justiinsa. No joo. Joskus ehkä sen 17-vuotiaana, että joo, sitä luokkaa se varmaan on 90. Niin, että jos niin vapaa-laskua pystyy harrastamaan 35 vuotta ilman, että mitään sen suurempaa sattuu, niin onhan siinä tietyllä tavalla tehokkuusluku alkaa olla aika hyvä. Tai sitten. Niin, on vielä vähän pykälää. Tai sitten. Pitääkö ottaa enemmän vauhtia, jyrkempiä mäkiä. No joo, ei se, ne onnettomuudet on tietyllä tavalla ja siis loukkaantumiset on siitä mielenkiintoiset, että ne on aika monille semmosia siinä se on aika helppo vaihe niin sanoa, että okei, tää oli kiitos tässä näin, nyt mä en enää. Ja toisille se taas tuntuu olevan semmoinen, että lisää liekkiä koneeseen. Ja se on aina ihmisillä on hyvin mielenkiintoisia storeja, että vaikka Riihimäen Minnen kanssa silloin, kun se sillä rondilla loukkaantui hyvin vakavasti ja että mä muistan montako kertaa se leikattiin sen jalka 12 kertaa tai jotain ja oli verenmyrkytys ja kaikkea. Että ne on hirvittävän mielenkiintoisia ne storit siitä niistä pois ponnistamisissa ja että miten se pääsit kuitenkin pysyy pinnalla, jos tarpeeksi kovaa jotain haluaa. Kyllä. Niin se on aina mielenkiintoista kysyä. Onko teille sattunut muita juttuja? Oletteko te ollut vyöryissä itse? Onko mennyt läheltä? Onko ollut jotain semmoisia, että hupsista keikkaa? Mulla ei ainakaan oikeastaan ole. Et ei ole miten se sanotaan, venäläistä rulettia kun pelataan, niin 5 kertaa ja näitä ei. Ehkä se sitten seuraava kerran. Niin, sitten kertoo. Se kuitenkin niin kuin Antti sanoi tuossa aiemmin, niin ei 20 vuotta sitten ole käyty mitään semmoista, että mitäs tämä lumivyörytilanne tai lumiturvallisuus tällä meidän retkellä nyt. Että se on huomattavasti modernimpi mediaani tietyllä tavalla. Mä oon 3 kertaa laukussa vyöryn. Mä en ole jäänyt kertaakaan, kaikki oli hirmu pieniä. Kerran tuolla tätä Pallaksella, kerran Ranskassa ja sitten kerran tätä Lyngenissä. Ja mä onnistunut laukaisemaan tätä Alpen 1 vyöryvaaralla kuukauden sateettoman jakson jälkeen lumivyöry, joka mä olen hyvin ylpeä siitä, että miten se on ylipäätään mahdollista. Sitä pohdittiin paljon, mutta se on pieni tuulipainoinen kohta, mihin se sitten oli kerryttynyt näin. Mutta ne on aina niin semmoisia isoja oppimiskokemuksia tietyllä tavalla, että ainakin itse on miettinyt paljon niiden jälkeen, että mikä tässä meni vikaan ja mitä. Ja siksi se kiinnostaa mua tosi paljon, että miten ihmiset suhtautuu siihen, että jotain tapahtuu. Toki nyt kun sanon, että 3 kertaa laukussa vyöry, niin ensimmäisen kerran on sanonut, että se on ollut skiikatissa. Sillä että mä oon tehnyt se ihan tarkoituksella. Näin, ja sillä lailla, että mä oon ollut aika varma, että tässä, jos nyt jotain, niin näin. Mutta miten teillä, onko Anteli jotain lähempiä kokemuksia? No joo, onhan mulla. Ja siis sinänsä lumivyörystä ylipäätään, niin ehkä tässä, teetään nyt muotoille. Siis tällä tavalla, kun tätä asiaa tekee, niin lumivyöryjä näkee ja lumivyöryjä tapahtuu ja se ei ole sellainen vieras asia. Siis se, että me on laukaissut lumivyöryjä, muun muassa moottorikelkalla 400 metrin päästä on laukaissut siis todella ison vyöryn. On laukassut kesänkin pohjoispuolen itse laskemalla sieltä yläpuolelta kokonaan. Ja siis tämä on sellaista, että kun tätä tekee paljon, niin sitten niitä tapahtuu, mutta tietyllä tavalla sitten taas se, että kun siinä asiassa on sisällä, niin sen ymmärtää, ensinnäkin sen ymmärtää sen riskin, että se on aina olemassa, se täytyy ottaa huomioon. Ja sitten se, että se ei ole sellainen tietyllä tavalla yllättävä asia. Mutta se, että miten se
miten mulle lumivyöryt tuli tutuksi, niin ne tuli vuonna 1998 tuolla Karkasniemen ja Utsjoen välillä Suomessa. Me oltiin silloin kun olin Utsjoella, kun olen tavannut ensimmäisen vaimoni siellä ja sitten kaverit tuli kysymään siellä, sanoi, että sä lasket mäkeä, että lähden heidän kanssa mäkeä. No me mentiin mäkeä sitten ja mentiin sinne Nubbus-nimiseen kylään ja mentiin moottorikelekalla sinne ylös siltä takaa sillä tavalla, että yksi oli kelekkakuskina, me tultiin hiihtohinauksessa perässä. Kaveri oli lumilaualla ja sitten oli suksilla ja eihän siinä mitään. Kamppeet kasaa ja törmää ja mä sain kunnia laskea ensimmäisenä ja olisinko 4. käännöksen tein ja laskin vyöryyn. Lähdin pyöreisen niin se, tai yritin laskea pois, sen muistaa siitä, sitä on, tästä nyt tulee nyt aika. Edelleenkin muistan, kun sen niin eilisen päivän, että yritin laskea sitä pois suoraan, lähdin uppoamaan, sen jälkeen osuin johonkin, sitten lähdin pyöriin mukana ja aikani pyörii siinä mukana ja huomasin, että menen alaspäin melkoista kyytiä ja sitten oikealla puolella menee koivuja ja sitten aloin niin niitä kurottelemaan käsillä ja jossain vaiheessa sai sillä tavalla kiinni, että mä niin lensin sinne pyörysivuun. Ja ei siinä mitään. Kaveri tuli perässä lumilauvalla, huuteli, että onko se kunnossa ja että no me kunnossa tässä näin, että suksi oli lähtenyt ja itteni oli lyönyt aika pahasti sinne kiviin, kun se lähti siis pohjaan myöten ja me mentiin autolle sitten siinä ja sitten siinä autolla tuumailtiin, että no, miten siinä näin kävi, että me sitten tietenkin, että no, jos nyt haluat vielä laskea, niin käy laskea, mutta pitäisikö tätä niin jotenkin miettiä, että kun se tuolla lailla vyöry tuo mäki ja otettiin narumatkaa sitten sinne, joka ihan siis se on tällä nykyään kun ajattelee sitä, niin tämä on niin ihan normimeininki, siis tommosen niin vastasataneen lumeen, kun sen tietää, niin sitä voi narua käyttää, eli sen voi niin tiputtaa oikeasta kohtaa lisäämällä siihen painetta. Ja sillä narulla sitten pidetään huolta siitä, että ei mennä itse mukana, jos se lähtee pikkusen yläpuolelta. Me mentiin sinne ylös ja pikkusen siitä paikassa, missä oltiin oltu eka vyöryssä, niin se vuosko 150 metriä. Samaa suuntainen rinne, oikeastaan sama rinne, mutta ja muistan sitten sen, kun oltiin siinä yläpuolella ja sitten kaveri lähti lauvalla siihen, teki fronttipuolen käännöksen ja sitten lähti tekemään päkkipuolen käännöstä, koko rinne laukesi kerralla. Ja siinä oli sen verran energiaa, me muistan, että kun se tippuu alas se rinne, niin sitten nousi pölypilvi siitä niin sitä halakeamasta ylös ja sinne hävisi. Ja ei siinä mitään, me huusin sitten tälle toiselle kaverille, joka oli kelekalla tuonut meidät sinne, että mä hakemaan apua. Lähi itse sitten kinkkaseen sitä vyöryn jälkeen alaspäin ja tässä oli käynyt sen verran ikävästi, että se, kun se oli puuraja yläpuolelta, mistä se vyöry lähti, niin sitten se oli mennyt sinne alas koivikkoon ja siellä oli sellaisia ojia ja se oli levinnyt sinne ojiin. Ja tämä kaveri ei näkynyt missään. Niin syvä. Niin. Joo. Ja ei siinä mitään. Sitten haettiin siellä, meillä ei ollut mitään kamppeita, ei ollut piippareita, ei ollut lapioita. Ei, siis ajatus oli se, että ei Suomessa tapahdu lumivyöryjä. Ei ollut minkäänlaista käsitystä sitä hommasta. Ja, olisiko siinä 3 tuntia sitten mennyt. Sieltä tuli sieltä kylältä porukkaa, miehiä tuli lapioita ja tämmöistä sähköputkia, mitä on mihin laitetaan sähköjohtoja. Niitä tuonut mukana, kun ei ollut mitään sondeja. Ja sitten ruvettiin katsoa niitä ojia sieltä yksi kerrallaan läpi. Ja yhdestä ojasta löytyi sitten sieltä puusta tuo kinnas ja katsottiin, että no todennäköisesti tässä ojassa. Ja sitten sieltä saatiin hitti. Ja se hitti oli olisiko reilu 2 metriä syvällä. No, kaveri löytyi sieltä 2 metriä syvältä noin 3 tuntia myöhemmin. Tyypillisesti sillä tavalla, että kun oli lumilauta ollut jalassa, naama ylöspäin ja kasvoja ympärillä jäinen tämmöinen kökkäri. Se oli siinä. Ja eihän siinä mitään. Sitten me kävin myöhemmin hautajaisissa ja koko se setti siinä. En mä häntä tuntenut aikaisemmin, mutta joka tapauksessa se tuli melko lailla kerrasta. Se tuli kerrasta selväksi, että mikä homma se tämä on. Ja sitten me
samalle keväällä meni Kebnekaise Klassikkiin, oltiin siellä, oli Rovaniemen Telemark-hiihtäjien joukkueella. Ja ei siinä oikeastaan mitään. Mä ajattelin silloin, että okei, että tähän on siis selkeästi syysä. Mä tilasin silloin sen tapahtuman jälkeen itselle ensimmäisen lumivyörystä kertovan kirjan ja aloin sitä tavaamaan, että mitä tämä tarkoittaa tämä homma. Ja kävin siellä Kebnekaise Klassikissa ja sen jälkeen olen laskenut kilpailuvapaa-laskussa ja niin edespäin, mutta se mitä mä ehkä nimenomaan tykkään tästä nykyajasta on se, että nämä nuoret, jotka tekee tätä, jotka haluaa kilpailla vapaa-laskussa ja niin edespäin, niin esimerkiksi tuossa Levillä, niin heille opetetaan se, että tämä asia kuuluu kiinteästi tähän, että ei jollain pystytään mahdollisesti välttämään sitten tuollaiset vahingot. Se on semmoinen mörkö tai tietyllä tavalla jossain vaiheessa on tuntunut välillä siltä, että jos jotain sattuu, niin ihmiset häpeilee sitä. Että se on ollut hirmu semmoinen jotenkin kovin suomalainen, että no saunassa 6 kaljan jälkeen voi kertoa, että on, joo, ja sitten se, että syytellään sitten, että te tyhmät tuota tiennyt. Sitähän ihmiset pelkää käytännössä. Ja minun mielestä se, että me kaikki voidaan oppia sitä, koska se lumi itseessään on niin monimuotoinen elementti. Siinä on niin paljon muuttujia, että kukaan ei pysty siis 100% tarkasti sanomaan sitä, että vyöryykö se vai eikö se vyöry tietyssä paikassa tiettyä aikaa. Mutta se, että vahinkoja kun tapahtuu, niin siinä voidaan oppia sitä eniten ehkä sitä ihmisen käyttäytymistä siitä, että minkälaisia päätöksiä on tehty suhteessa niihin olosuhteisiin, jotka silloin sinä hetkenä on ollut siellä. Nyt tuntuu olevan nykyään aika vahvasti trendissä lumivyöryjutuissa tai lumivyörykouluttamissa myöskin tämmöinen human factors lähestyminen, että myöskin mietitään sitä, ei pelkästään niitä juurisyitä kidetasolla, vaan myöskin sillä, että miksi on tehty jotain ihmiskäyttäytymisen näkökulmasta, että mitkä ne tekijät on, minkä takia ollaan lähdetty ja minkä takia mennään toisen kerran. Joo, kyllä. Koska eihän siinä sinänsä mitään. Siis lumi käyttäytyy, se on jatkuvassa muutoksessa koko ajan ja tietyllä tavalla siinä on niitä muuttuja niin paljon, että siis vaikka sitä pystyttäisiin laskemaan ja pystytäänkin laskemaan repeämislujuuksia esimerkiksi ja pystytään toteaan, että mikä on suunta, että mihin suuntaan se on kehittymässä ja niin edespäin. Mutta sillä ei ole mitään merkitystä, jos me otetaan huomioon sitä, että mitä me itse tehdään. Jos me ollaan porukan kanssa liikkeellä, niin siitä se kaikki lähtee, että ketä me ollaan ja mitä me halutaan mennä tekemään, mikä meidän taitotaso on ja niin edespäin. Ja mitkä on sanotaan, että ne olosuhteet määrittää sen kaiken. Eli maasto on siellä ja se pysyy, olosuhteet muuttuu jatkuvasti, se täytyy ottaa huomioon. Onko meininkipoissa onko se osasyy, että meininkipojat on olemassa siihen, että tietyllä tavalla tietää mitä saa myös tässä perspektiivissä, että molemmat ymmärtää mediaa niin ja sitä ei tarvitse sitä keskustelua käydä, että ollaanko nyt valmiita ottamaan tämmöistä riskiä, ollaanko valmiita ottaa tuommoista riskiä? No näin, siis kyllä uskoisin. Sehän mikä meitä yhdistää Mikon kanssa, niin me ollaan molemmat vanhempia. Siis mulla on 2 tytärtä ja Mikolla on omat lapset ja siis sen me ei tiedä minun tytär, joka opiskelee Tromsassa, on käynyt lumiturvallisuuskurssia ja jos me nyt menisin itteni tappaa pöljyyttä niin huonoissa olosuhteissa, niin se varmaan kirvaisi, että olisi sitten loppupelissä aika pöljä tuokin, mutta se, että meitä yhdistää se, että me ymmärretään se meidän vastuu. Siinä se tulee se, että mikä tuossa silloin vuonna 1998 se tuli hyvin konkreettisesti esille, se suru ja se sellainen se, että tietyllä tavalla me ollaan yksin tässä elämässä, mutta meillä on myös vastuu meidän läheisille ihmisille siitä omista valinnoista. Ja se, että jos me tehdään valintoja tuolla vuorilla, niin mä haluan tehdä sellaisia valintoja, että me pystyn seisomaan niiden valintojen takana, että mä oon tehnyt nämä päätökset näin. Ja Mikon kanssa on sellainen helppoa, koska me ajatellaan samalla tavalla. Ja sitten tässä vuosien varrella tästä on tullut vähän avioliitto, että sitä toisen kun tuntee, niin tietää ne metkut, että millä jalaa se nousee
ylös sängystä. Mikko nousee paljon aikaisemmin kuin mie yleensä ja se rupeaa tekemään ruokaa ja mulla on hirveä jaakea, mutta sitten niin tuolla vuorilla kun ollaan liikkeellä, niin sitten se on sanatonta. Siinä ei tarvitse, niin kuin, kun sitä on niin paljon tehty yhdessä, niin se on sitten sanatonta. Siinä ei tarvitse niin erikseen ruveta keskustelemaan. Jos keskustellaan, niin sitten se on niin hyvin suoraviivasta. Se on semmoinen, niin kun tekeminen menee hyvin semmoisen superrutiiniksi, jos nyt näin voi sanoa, niin se on hauskaa, miten vähäistä joutuu toisille sanomaan. Että vähiin 2015 Häkkäsen Ollin kanssa Grönlannin manneria tekee yli 700 kilsaa ja siinä kun kahdestaan on silleen tekee tälleen niin tämmöisellä etäisyydellä 1,5 kuukautta, niin siinä aika silleen nopeasti niin tietää, että milloin se menee aamukakalle ja milloin se ei mene aamukakalle. Ja siitä tuli aiheesta puhetta sitten tätä jälkeenpäin, että Mäkelän Petri ja Vuorenmaan Petri, niin tamperilaiset reissupeteet, jos on tätä Mansinpojat tuttuja, ja ne hitti tätä Grönlannin etelä-pohjoispään, se meni 100 päivää tai jotain tämmöistä, niin yli 3 kuukautta. Sitten se, mun mielestä Vuorenmaa sanoi, että se meni päiviä välillä, että hän ei sanonut mitään, että hän on valmiiksi hiljainen kaveri, mutta että 2-3 päivää, jos ei ole mitään sanottavaa, niin on vaan hiljaa. Ja teetkö sitten, kun muistan me Ollin kanssa silloin, se oli hirmu simppeliä, että me siis röökattiin ihan sikana sillä reissulla. Me oli päätetty, että niin kuin Norttipalaa, me käytiin ostamassa niin kuin paikallisessa Inuittien K-marketissa kaikki tupakka, mitä ne meille möi. Ja meillä oli siis niin kuin joka tasku täynnä oli niin kuin semmoisia pitkiä 100S punaisia laasavukkeita ja sitten oli semmoisia Che Guevara-tupakoita. Ja meillä oli sen telttu, missä me röökattiin sen sisälle ja se niin kuin lähti aamulla siitä, että sieltä pienestä makuupussireiästä mannerjäätiköllä toinen pisti sen laasavukkeen palaamaan ja sitten se päivä lähti sille liikkeelle, että puolivälissä se oli jo niin kuin absidissa kakalla ja se vaan toisti itseensä. Se tietyllä tavalla ihan niin kuin huikeeta, koska semmoisen niin kuin elämän yksinkertaisuuteen ei ole niin kuin hirmu helposti pääsyä enää tätä nykyään. Että itsekin tuommoisen 2-vuotiaan pikkutytön isänä, niin tätä muuttujia alkaa olla aika paljon. Että milloinkaan on hyvä tuuli ja milloin on huono tuuli ja niin poispäin. Että semmoista tietynlaista yksinkertaisuutta ihminen sitten ainakin itse kaipaa välillä, että tämmöistä oli se sitten vanha pariskunta-ajattelua tai mitä vaan, niin se ehkä niin kuin luo arvoa niille semmoisille niin kuin harrastussuhteille tai ihmissuhteille, mitkä niiden ympärille rakentuu, että se helppous tai se tapa, miten pystyy kommunikoimaan toisen kanssa, niin voi ollakin aika arvokasta. Ainakin niin kuin omalla kohdalla niin se on ihan erilaista kuin mitä kotona on esimerkiksi. Että en mä, vaikka mun kumppanin kanssa vapaa-laskua on niin kuin yhdessä tehtykin ja näin, niin ei se ikinä ole ollut semmoista. Että se vaatii tietynlaisen semmoisen niin kuin tason, millä niin kuin ollaan tekemässä asioita. Tai varmaan ehkä enemmänkin tietynlaisen niin kuin halun tehdä asioita. Ja minua aina kiehtoo tämmöisissä tiimeissä se, että miten se menee. Olisi hirveän mielenkiintoista vaikka Nikolai Sirmeri ja Krister Kopalan kanssa niin joskus jutella samasta aiheesta tyyppisesti. Ja heitä toki kuuluu meidän podcastin skopeen, niin ei kutsuta heitä. Mutta miten meininkin pojat? Onko ollut mitään säröjä rakkaudessa missään vaiheessa? Onko tullut? Ei tarvitse vastata, että halua kertoa kotiongelmista. Mutta onko ollut mitään semmoista, että mä haluan mennä, mutta toi ei halua mennä ja sitten selkeä mökötetään? Ei, meillä kyllä varmaan sellaista. Ei ole. Meillä saattaa olla aamuisin vähän kärttyinen, mutta kyllä sen kaikki tietää. Ja meillä on sellainen vapaa suhde, että jos ei toinen halua lähteä, niin sitä voi käydä toisenkin kaverin. Niin, saa käydä. On myös muita meininkiä. Semmoinen meininki, että no joo, täällä Lapissa on aina ollut tapana olla vähän. Miten se eroksi sitten, jos käy niinku vierais niin sanotusti? Onko siinä niinku erilainen klangi siinä laskemisessa? Sä oot ainakin, mä käyn siis paljon laskea tuon kapteeni Molon kanssa, eli Nurmisen Jussin kanssa, ja ollaan niinku kavereita pitkältä ajalta, ja huomasin, että te olette käynyt laskea tästä taannoin elokuussa. No kyllähän tuommoiset tyypit, joiden kanssa nyt tietää, että ne touhua ja kaikkea, niin kyllähän ne kaikki niinku aika lailla sillain on kartalla, että voi lähteä, jos on sellainen fiilis, että onko se eri? Onko se eri juttu? Siis onhan nyt totta kai sinänsä eri, että on sellainen vanha ystävä, niin ne on se nyt aina erilaista tällaista, mutta no eihän se hauskahan se on silti. Ja hauska tutustua toisiin tyyppeihin, mutta mä tarkoitan siis sillain, että ei se tommoset tyypit, jotka tietää, että ne pärjää ja touhua itsekin sitä aina, niin niiden kanssa on aika helppoa sitten
mennä tämmöistenkin kanssa. Ja totta kai, jos jotain vanhoja kavereita jostain alapeilta ja tuollain sattuu pitkästä aikaa joidenkin apen tai jonkun kanssa menee, niin onhan sekin vähän niin kuin ollut semmoisia kaveruuksia, että tuntuu, että vaikka jos 10 vuoteen tavannutkaan, niin se on vähän koltas justiinsa oltu tässä. Oletko se muuten suunnitellut, että pitäisi jossain vaiheessa pitää jotain tätä Kuttulan luokkakokousta? Että se olisi kyllä komeata. Et vaikka sitten siellä paikan päällä, mutta tätä tai Lyngenistä jossain. Se haisi siellä paikan päällä, se olisikin komeata. Mutta joo, ehkä semmoinen. Ei nyt tässä tämmöinen siemen kasvamaan. Niin, ei kyllä sitä on ihan vakavissaankin jossain kohtaa ollut. Siellä saa kuvata pelkästään tätä Kodakille. Niin, ei tietenkään. Fujivelviä. Ei yhtään kännykkää. Ja. Niin. Piti vielä Antti kysyä sitten, että onko se niinku osasyy siihen, että sä oot kouluttu niinkin pitkälle näiden lumiturvajuttujen tätä tiimoilla, niin se, että on niinku näinkin kourin tuntuva kokemus? No hankala sanoa. Voihan saalita just jollakin siis sinänsä, mutta siis se, että kun mä olen tuossa vuosien varrella oppinut sen, että se on niin tietyllä tavalla se pohja, että mille se niin rakennetaan se tekeminen ja se niin määrää kaiken, että mitä voidaan tehdä. Ja sitten siitä on niin tullut se niin ehkä syvä mielenkiinto siihen itse, siihen substanssiin sitten, että haluaa tietää enemmän ja ymmärtää näiden asioiden niin suhteita, merkityssuhteita, millä tavalla ne menee. Ja sitten se, että oikeastaan sen nyt voi vielä niin painottaa tässä, että mitä enemmän sitä asiaa on opiskellut ja minäkin aikanaan huono matematiikassa, niin osaa useammankin kaavan, että millä tavalla asioita voidaan laskea niin tuolla niin fysiikallisesti, että mitä tapahtuu, niin siitä huolimatta ne on ne ihmiset, jotka on siinä keskiössä, jotka siellä liikkuu. Ja se on niin sellainen ihminen on suuri arvotus. Valintapeli niin sanotusti, niin. Mistä ovesta kullitaan. Niin. Edellä tavalla koen sen hyvin mielenkiintoisena, että mitenkä niin omat teot ja menneisyys ja tapahtumat vaikuttaa ihmisiin. Että onko se niin mahdollisesti semmoinen asia, joka on sitten niin muuttunut niin kulkusuuntaa, että mitenkä asioita sitten niin olisi muuten tehnyt tai mihin suuntaan olisi sitten niin lähtenyt liikkujana tai muuten. Ei ainakaan mulla ei ole siis sanotaan, että sen tapahtuman jälkeen mulla ei ole ollut niin epäselvää siitä, että mitä se riski konkreettisesti tarkoittaa. Koska sehän on sellainen niin nykyihmisille niin hirveän hankala ymmärtää sitä, että mitä niin konkretisoitunut riski tarkoittaa. Mitä se, että jos joku niin loukkaantuu pahasti tai kuolee, niin sitä niin meille harvoin tapahtuu sitä. Se on aika piilossa. Niin, se on piilossa sillä tavalla. Ja sitten se on taas sitten eri asia sellaisilla ihmisillä, jotka niin toimii riskiympäristössä. Esimerkiksi sotilaat, jotka on Afganistanissa, niin ne toimii sillä, ne ymmärtää sen, ne hyväksyy sen ja ne tekee tiettyjä asioita tästä niin pienennetään sitä riskiä. Samalla tavalla minun ammatissa jossain määrin tehdään sitä, että siellä on tietyt toimintamallit, millä tavalla niitä tehdään. Sitten taas niin lumiturvallisuusajattelussa, niin se ajattelutapa on vähän samantyyppinen kuitenkin, että se lähtee siitä, että sen riskin tiedostaa, sen konkretisoituneen riskin tiedostaa, mitä se tarkoittaa, jos jotakin tapahtuu ja sille pohjalle on tietyllä tavalla ollut hyvä rakentaa se, että ei ole niin mitään niin rahakuvia siitä. Että. Kaikkihan se aina niin vapaalasku on kivaa ja hauskaa, kunnes se sitten ei enää olekaan kivaa ja hauskaa aika usein. Että, se on tietyllä tavalla on sen lajin niin inhottava vastapuoli, että siellä on semmoinen tietynlainen mörkö tuolla takana. Toki kaikessa, missä on vähänkään tämmöinen ekstremen leima päällä, niin on aika usein jonkinlainen mörkö. Ja sen kanssa vaan on niin elettävä, jos niitä haluaa tehdä. Jos ei halua elää sen niin mörkölin kanssa, niin sitten ei varmaan kandee. Niin, kyllä mutta se on aina hyvä muistaa, että niin siis liikenne nykypäivänä tilastollisesti, niin se on yhtä vaarallista kuin sotatoiminta-alueella työskentely. Että siinä niin tietyllä tavalla sitten taas se suhdeluku siihen, että olisi se, jos niin lumivyöryt tappaisi niin satoja ihmisiä vuosittain tässä näin, niin sittenhän sitä niin oikeasti pitäisi miettiä, että onko sitä niin mielekästä tehdä ja sitten sitä pitäisi alkaa niin sääteleekin, että kuka sitä saa tehdä ja niin edespäin. Joku joskus käytti sellaista analogiaa, että
että se, että henkensä heittää lumivyöryssä, niin sen prosentuaalinen todennäköisyys on oikeasti ihan hirvittävän matala, jos otetaan siis kaikki niin kuin vapaa-laskutoimet ja sitten sen jälkeen ruvetaan katsomaan, että kuinka moni niistä päättyy siihen, että sattuu niin kuin fataali onnettomuus jo yksi asia. Ja sitten kun niitä toimenpiteillä aletaan ehkäisemään, niin sitten sitä prosenttia vielä halotaan niin kuin pienemmiksi paloiksi, että puhutaan pienen todennäköisyyden pienentämisestä eikä ison todennäköisyyden muuttamisesta joksikin muuksi. Ja se on ehkä hyvä ymmärtää välillä. Mä muistan, mä Eeva-jaksossa taisin sanoa ja sain sitä palautta jälkeenpäin, että toiset kokee niin kuin lumiturvallisuusasiat semmoisena pelotteluna. Että koska lumiturvallisuus, niin nyt niin kuin hyvä, että parkkipaikalta uskalletaan lähteä. Että tietyllä tavalla pidän sitä niin kuin tympeenä ajatteluna myöskin, koska aina on joku paikka, missä se pääsee laskemaan tietyllä tavalla. Se ei vaan välttämättä vastaa sitä kuvaa, mikä ihmisillä on siitä, että minkälaista vapaa laskeminen on. No, se on juuri näin. Ja se on niin kuin sen oman taistelun valinta. Siitä on niin kuin pitkälti kyse, että milloin sä voit tehdä mitäkin ja missä. Ja ihmisillä on se ajatus siitä, että aina pitää olla aurinkoa ja puuteria ja jyrkkää ja kuruja ja meininkipojatkin vetää tätä sukset repussa ja 360-kamerat ja on niin kuin sponssilogoot ja näin ja tää on niin kuin vapaa-laskua. Ja että siinä voi syntyä helposti semmoinen illuusio siitä, että mitä ollaan menossa tekemään. Ei kaikki A voi ja kaikki ei B pidä. Niin kuin vapaa-laskijana itse niin kuin koen, että se on kaikista mielenkiintoisinta laskussa. Ei niinkään ei ne käännökset. Se on kivaa. Se on niin kuin bonustavaa. Enemmän minun kiinnostaa se yhtälö. Ja koko ajan enemmän ja enemmän. Vähemmän niinkään se, että onko polvea asti pyydää, vaan se, että mitenkä pystyy niin kuin hallinnoimaan niitä elementtejä ja sitä olosuhdetta ja turvallisuutta. Ja en tiedä, onko se vähän vaarallinen suunta niin kuin alkaa itse pohtimaan asiaa sillä tavalla, että mikä siinä on se mediaani, mikä kiinnostaa. Mutta mä tunnen muutaman sellaisen ihmisiä, joilla on kiipeilyonnettomuudessa tai on itse ollut sillä lailla tekemisissä yhden kuolemaan johtaneen homman kanssa ja melko lailla kaikilla tuntuu olevan semmoinen, että se siinä niin kuin lähiaikana sen tapahtuman jälkeen sitä ei tietyllä tavalla oikeasti käsitellä, vaan se tapahtuu ja sitten surraa ja siinä on tämmöinen niin kuin tietynlainen post-trauma, mutta se käsittely tapahtuu niin kuin vasta oikeasti vuosia niin kuin pitkällä aikajänteellä ja näin. Että onko sulla näkemys siihen, että missä vaiheessa olet käsitellyt se asia niin kuin loppuun asti? No, niin, siis sillä että siis sanotaan, että se tuollaisen asian hyväksyminen, niin se, että missä vaiheessa se tulee, se on niin hankala sanoa, se on jonkunnäköisenä liukumana tuossa vuosien varrella tullut, mutta varsinkin siis silloin, kun se tapahtui pikkuisen päälle 20-vuotiaana nuorena miehenä, jolla muutenkin niin elämää ymmärrys näin niin jälkikäteen katsottuna niin melko vähäistä, eihän sitä silloin niin tietyllä tavalla ymmärtänyt, että mitä siinä tapahtuu. Mm. Se oli niin siis sen muistan, siis totta kai muistan sen tietyllä tavalla sen sokiin, joka sitä tuli, että tällaista, että se kaveri, että tämä on kuollut tämä kaveri, joka tuossa, että onko se oikeasti kuollut. Ja siis minusta siinä tilanteessa piti niin 2-3 kertaa ihan kysyä, että piti terveydenhoitajaltakin kysyä, että onko se kuollut, koska ei ymmärtänyt sitä. Siitä on taas tultu niin tässä niin vuosien vuodella siihen, että sen on ymmärtänyt, että mitä on tapahtunut ja sitten se hyväksyntä tulee siihen, että okei, että näin tapahtui ja siihen tapahtumaan liittyy nämä tietyt asiat, josta suurin asia, mikä siihen johti, oli se, että me ei ymmärretty, että minkä elementin kanssa me oltiin tekemisissä. Ei siinä oikeastaan sen kummempaa. Niin tietämättömyyttä tietyllä tavalla. Siis 100% tietämättömyydestä johtuen. Jälkikäteen olisi helppo sanoa, että okei, että no olosuhteet oli sillä, että pystyy vielä silmäyksellä katsoa, että siihen kannattaa mennä. Sepä onkin tietyllä tavalla mielenkiintoinen, siis, kun puhutaan tämmöistä täydestä tietämättömyydestä. Se on täysin viatonta tietyllä tavalla silloin. Kyllä. Jos sä et oikeasti ymmärrä, mistä on kyse, niin se muuttaa omalla tavallaan sitä, mitä ollaan tekemässä. Kiitos, että aiheesta puhuttiin. Nämä on tietyllä tavalla aina hirveän mielenkiintoisia
mielenkiintoisia keskusteluita käydä. Ne pistää miettimään niin kuin muitakin kuin vaan niin kuin tässä olijoita ja sillä lailla se on relevanttia. Kello sanoo, että tänään on käytetty 1000 kilokaloria, että kelpaa ottaa vielä toinen keskiolut tässä ehkä. Kaikilla muillekin suunnat piippaa. Onko suunnulla joku piippausaika? Sanoiko se, että noin voimavarasivat vähän? Nyt menen nukkumaan. Kaikenlaista. Tää Lompolo-homma, piti vielä kysymäni. Kun molemmat on tänne niinku hakeutunut, niin onko täällä niinku jotain sillä niinku vapaalaskuperspektiivistä spesiaalia? Onko teillä vielä jotain salapaikkaa, mistä ei puhuta vai onko se vaan niinku se helppous, mikä täällä niinku? Eihän tämä helppouttaa. Kyllähän tuo jokaisen hienoa paikkaa on luvultakin aika pitkä matka sitten. No, mutta jos sä asut vaikka Seinäjoella. Niin, no joo, sillain sitten tietysti. Onko tässä niinku jotain, mitä muualle ei Suomessa ole vai mikä täällä niinku pärisee? Onko se kulttuuri tai? Siis kyllä mä ainakin itse tykkään tästä siis ympäröivästä luonnosta, joka tässä on, joka antaa siis mahdollisuuden ihan muuhunkin kuin pelkkää vapaa-laskua. Että voi siis maastopyöräilyä, juoksemiseen. Ainoa mikä tätä puuttuu on siis kiipeily, että ei pääse siis, no on tuossa polderointiakin itse asiassa tuossa. Joo, se on ihan ok paikka, mutta niin sinänsä niin paikkana kiva, paljon mahdollisuuksia. Ja laskemisen suhteen, niin tuossa on mettää, harvaa mettää, niin siellä on aika monesti hyvää lunta, mitä voi laskea. Että ainakin, että. Käytte sitten vieras leville. Onko se levilasku niin mistään kotosi? No ei se nyt oikein niin ainakaan rinteiden ulkopuolelle. Ehkä hyvin vähän siellä on laskettavaa. Tai onko jotain semmoista niin levi ylläs biiffiä, että puolivälissä sitä majavaa ja saltavon kanssa tavataan ja sitten heilutaan nyrkkiä, että pysykäätte poissa täältä. En minä tiedä, aika ottaisi kantaa tuohon. Että nämä on vähän erityyppisiä nämä, että ei levi ole. Se on hieno paikka sellaisena kuin se on. Mä jännäsin, nyt käytiin leville laskemassa tänään ja tänään on siis 5. marraskuuta, eikö vaan, ja rinteet on yllättävän hyvässä kunnossa ja siellä on jotain muutakin kuin jäätä ja se oli niinku jopa kivaa se laskeminen, niinku, koska alkukaudessa aika usein on aika jäistä se lasku. Ja sitten siellä on niinku tekkakepit ja näin. Ja kattelin pikkusen sitä karttaa samalla, kun levillä on semmoinen appi, missä voit katsoa sitten näin ja tsiikailla niitä paikkoja ja mietit, että tosta mä oon joskus laskenut ja tosta mä oon joskus laskenut siis pikkupoikana sille, että on laskettu niinku mettää ja näin. Ja kyllä se jotenkin niinku kuiskuttelee, että pitäisikö siellä leviikin käydä joskus laskea sitä vapaata. Mä oon käynyt täällä niinku nämä peruspaikat useamman kerran läpi ja sitten syntyy semmoinen niinku mielenkiinto siihen, että no hei, olisiko tässä sitten jotain kuitenkin. Mä oon miettinyt, että jos olisi vaikka Äkäslompololla niin viettäisi enemmän aikaa, niin tuleeko silleen semmoisia, että no hei, entäs jos tuolla, että onko täällä vielä semmoisia paikkoja, mitä ei niinku valtavirta ei tiedä. Että onko mitään niinku tämmöistä secret spot-juttua enää jäljellä vai onko niinku kaikki kannet jo avattu jogurttipurkeista? Ja mä secret spoteista tiedän, mutta kyllä mä sitten jos tästä lähtee, niin kyllä mä menen mieluummin kyllä Pallakselle, että ei ole kyllä se levi tullut mieleenkään, mutta ei täällä kyllä varmaan mitään secret spotteja, kyllä tää taitaa olla niin suosittua täällä, mutta on paikkoja, jossa käy vähemmän kuin toisaalla, sanotaanko näin. Jonne on yleensä sitä aina tietysti pidempi matka, että se tekee sen syyn niin kuin enimmäkseen. No levillä hyvää rinteen perushiihtoa. Eihän se siis, se on ihan hyvä. Tämä oli hyvin poliittinen, niin kuin hyvin sanottu, hyvin paikattu. Joo, siis tromsalaisilla esimerkiksi on edelleen semmoisia paikkoja, mitkä on me käytiin yhdessä semmoisessa paikassa laskemassa, mihin pääsee siis linja-autolla Tromsan keskustassa. Mä oon ajanut siitä autolla ohi niin monta kertaa, että mä mietin, että miten mä oon idiootti, mä en tajunnut. Ihan siis niinku huikeeta niinku city niinku metsänlaskua. Toki niin tietenkin Kvalojan puolella, jos niin ei Tromsan saarella. Niin mä lähinnä mietin, että täällä Lompolossa on joku sellainen, että tässähän tää on. Ei ole tajunnut niin, että jos olisi tässä saanut lypsettyä se irti, mutta ei se nyt tainnut tulla. Miten mietin tätä niin vapaalaskuseikkailu tästä eteenpäin? Onko jotain projekteja, pelisuunnitelmia? Ihan vaan niin perustekemisen äärellä vai niin minkälaisilla ajatuksilla? Kyllä tämä on vähän jotenkin sellainen laji, että ainakin näitä suunnitelmia ja kaikkia haaveita on aina aika paljon ja aina välillä jollain aikajänteellä jokut sitten onnistuukin. Ja
tulee tehtyä. Että kyllähän niitä taas on uusia suunnitelmia tälle vuodelle Anten kanssa ja välillä kaivetaan sieltä vanhasta varastosta, että löytyisikö sieltä jotain, mikä on jäänyt tekemättä ja tämmöistä, että eiköhän sitä taas jotain hauskaa näistä suunnitelmista saada tällekin vuodelle toteutettua, mutta ei voi ääneen sanoa. No ei, kun ei tiedä, että mikä toteutuu. Perussalailua. Niin. Ja kyllähän me täällä, kun tästä on helppo mennä, koska kyllä ne useimmiten tuohon Norjaan suuntautuu, niin se riippuu tietysti aika paljon siitäkin, että missä on milloinkin keliä. Että jos nyt valitaan joku aika, että täällä molemmilla on mahdollisuus mennä, niin ei se silti tarkoita sitä, että se mesta, mihin päästään, niin aikoo mennä, niin esimerkiksi kun mulla on Sarekkiin pitänyt mennä jossain kohtaa, niin mä muistan mikä vuosi se oli, kun oltiin vähän niin kuin menemässä, niin eihän se ollut lunta niin kuin yhtään, niin eihän se taas sitten niin kuin ollut järjen häivää, että sitten taas tarvii keksiä niin kuin jotain muuta ja näin, että pääasia, että tekee kaikkea sitä. Niitä perustekemisen äärellä menee tämä talo. Ja sen on lopulta sitten väliä, että toteutuuko se just se suunnitelma, kun yhdessä mennään jonnekin, kyllä meillä aina niin hauskaa sitten on, niin noin. Sitten menee vaan johonkin. Kyllä se aina sitä lähtee sitten rullaan. Teillä oli jossain vaiheessa näitä peräkkäisten laskukuukausien jahtaamisia. Mä täytyy sanoa, että mä sekoisin jossain vaiheessa jo laskussa, että montako peräkkäistä kuukautta niitä oli. Mutta vai vuotta. Niin, paljon te saatte niitä kasaan sitten? Vai pyörikö se edelleenkin? Ei se kyllä nyt enää pyöri. Kai se joskus olisi mistä se hullutus edes lähti? Mä en ennen kuin muista sitä. En mä tiedä, lähtikö se nyt muusta sitten, kun todettiin, että se on mahdollista. Niin kun se eka vuosi sen pyörähtiin, niin sitten se lähti sitä pyöriin. Ja mulla se taisi hyytyä just vajaaseen 2 vuoteen, mutta sitten sullahan se... No mulla taisi tulla 3 vuotta. Niin. Oliko siinä nyt mitään järkeä sitten? No ei siinä nyt tietenkään niin välttämättä... Aina ollut. Niin, aina ollut. Ja ei se ollutkaan se juttu ehkä siinä, että siinä tuli, että on jotakin. Pari hyvää käännöstä. Niin. No ja siis olihan siinä itse asiassa niin oikeinkin hyviä käännöksiä. Että ei se ollut niin sillä tavalla, että niin haetaan niin väkisin niin muutama käännös tuonne ja sitten sanotaan, että nyt on laskettu. Että parkkipaikalla tätä. Niin. Mutta se, että oliko nyt jotain järkeä lähteä välillä johonkin, sinne joutuu taapertaan välillä elokuun Daltindenillekin se matkat ja ne rakkakivikot ja ne, niin, mutta kun ei ne ole yleensä ikinä se laskeminen, se on ollut se pääjuttu. Että se on vaan ne hauska retki, että se nyt sinänsä niin väliä. Ja sitten käynyt tätä kajakelki jossain. Mä oikein tein? Joo, siis me on ainakin niin käynyt. Varmaan Miikan kanssa. Joo, Miikan kanssa me käytiin. Backcraftelemmekin itse asiassa. Joo, kyllä. Niin se taisi olla heinäkuuta olit. Niin se varmaan oli heinäkuuta, joo. Joo, Jägervat Tampereella, joo. Että sillä lailla se laskeminen kuitenkin kiinnostaa, että... No joo, kyllä. Tämä on hieno laji. No niin, siis se on siis kesällähän kiva, kun pystyy yhdistämään jotakin muutakin siinä. Eikä se ole sinänsä se, siis se laskeminen ehkä siinä se pääasia, vaan se on tosiaan niin kuin Mikko sanoi, että se on niin retkeily ja siis luonnossa oleminen. Eventyyri. Niin. Onko jotain lempipaikkaa, lempimäkeä, missä on niin joka vuosi päästävä käymään? No Kiussanilla lokakuussa. Niin, no se on kyllä, Kiussanin syksy on ollut. Nyt se on taas sen muuten itse asiassa sitä huomannut, kun joskus sillä Anteen kanssa, koska me ruvettiin silloin 10 vuotta sitten käymään siellä, niin saatiin olla kyllä ihan keskenämme, mutta se on kyllä jostain syystä ihan nyt sitä saa. Räjähtänyt. Niin. Mutta siis erityisesti norjalaisten. Että niitä norskeja on niinku ihan pilviä. Joskus siis silleen, että sinne ei ole mahtunut sinne parkkipaikalle, että niitä oli niin paljon. Mutta ei se ehkä Kiussani ole sinänsä, että ainakin itsellä on, että sieltä tulee aina käytyä nämä syksyt. Mä oon käynyt Kiussanilla laskeen ikinä muuta kuin syksyllä. Niin, se on hamma. Että sitten se on niin kuin, että sitä saa tarpeeksi, kun on muitakin vaihtoehtoja. Niin vaikka siis se olisi varmaan hieno mäki, jos se joskus pääsisi hienolla lumella laskea kaikki, ettei se nyt siitä kiinni, mutta sitten taas ei ole vaan tullut mentyä. Toki se yllättävän kompleksi paikka sitten, jos sitä alkaa niin silleen pohtimaan keväällä. Tai silloin, kun siellä on niin paljon lunta, niin siinä ei montaa sellaista paikkaa, missä piilosilla ollaan, niin ei kyllä ole. Että... Ei, eikä siinä turhaa ole se tunneli siinä. Kyllä on historia siinä, että siinä on. Niin, mutta jotain muuta. Onko jotain semmoisia mestoja, mihinkä on niinku, mikä pohjoisissa niinku houkuttaa vuodesta toiseen? No kai se tietysti se Lyngeni omalla tavallaan kuitenkin houkuttaa, mutta mä nyt osaa sanoa, onko se jotain tiettyä mäkeä. Kai niinku jos sille ajatellaan, niin tätä melko lailla kaikilla niillä niin NS-perusmeillä on kuitenkin tullut varmaan käytyä, että
että loputtomia ei niitä uusia mäkiä enää löydy. Mä muistan, kun te joskus juttelitte sitä Sturhaugenista, kyllä mäkin siitäkin tykkään. Se on näissä kirjoitin Sturhaugenista artikkelin tästä tämän vuoden ensimmäisen etkeen tulee tätä Sturhaugen erikoisnumero, en sentään, mutta ihan niin kuin sen takia, että mun mielestä on tärkeää, että arvostaa niin kuin hyviä perusasioita. Se on vähän niin kuin valaistu kevyen liikenteen väylä. Niin, se on. Niin sitä ei osaa arvostaa ennen kuin sitä valaistua kevyen liikenteen väylää ei ole ja pyöräilet niin kuin vesisateessa kuin maantien varassa. Niin tietyllä tavalla semmoista juttuja, niin kuin se, että näkee niiden arvon, niin se on mun mielestä erittäin relevanttia. Sturhaugen kunnia. Onko jotain semmoisia linjoja, mitkä olisi niin kuin vielä tekemättä ja haluaisi tehdä tai jotain tiettyä mäkeä? Kyllä niitä tekemättömiä on paljon. Tekemätön on ehkä vähän väärä sana. Tarkoitan siis semmoisia linjoja, jotka on niin työlistalla tekemättömiä. Mä ainakaan itse ehkä ajattelen sitä enää noin varsinkaan, kun sen tietää, että semmoisia siistiä mäkeä, mitä joskus on haikailu ja näin, niin ei niitä noista sattuneesta syystä näistä vastuista sun muista, niin ei ne enää ehkä ole semmosessa, että niitä huvittaa tehdä justiinsa siitä syystä, että se riskioton taso on niin sopeutunut siihen. Että ehkä se enemmänkin se tavoite on just jotain kokonaisuuksia, että johonkin joku hieno retki, että johonkin telttailee ja katsotaan, mitä siellä voi tehdä taikkaa jollekin tommoselle alueelle. Niin, kyllä silloin kun olosuhteet, silloin kun ne siis olosuhteet on hyvät ja pääsee sen vuoksi tekemään jotakin sitten sellaista, mitä on mahdollisesti suunnitellut, niin siitä tulee hyvä fiilis. Se kokonaisuus omalla tavallaan. Se kokonaisuus. Ei niinkään se, että koska siis siihen liittyy kuitenkin niin sitten, että siinä täytyy olla tuuria ja sitten ja sitten siihen liittyy se kaikki oikeastaan se, että ymmärtää sen, että miten tämä homma toimii ja sitten se voi ollakin tietyllä tavalla riskialtista, jos ne vaan ne olosuhteet on. Niin, tämä riski on tietyllä tavalla hyväksyttävissä. Niin, sanotaan, että se on hyväksyttävissä, sen pystyy sanomaan. Mä yritän aina lypsää, että sanoisin jotain, että Jökvarri isti tai Sellinmäki tai tiedätkö, että tulisi semmoinen, kukaan ei ikinä sano. Kaikki vaan, ei, kyllä niitä on niitä mäkiä paljon, mutta vapaa-laskessa on tietyllä tavalla hauskaa semmoinen, ei sano salailu on väärä sana, mutta semmoinen niinku tavoitenöyryys ehkä. Että ehkä se on suomalaista, eikö se koska vähän kaikkea niin. Suomalaista? Toki se, kun tehdään suomalaista podcastia suomalaisten kanssa, niin se ehkä on linjanveto. Että eikä omista jutusta ei huuella. Ne. Se on toinen asia, mikä on aika semmoista yhdistävää. Meillä on normaalisti näiden jaksojen tässä loppupuolella aina tämmöinen terveisiä, kiitoksia ja mainokset osio. Että jos haluaa kertoa, että kiitos tuo ja tämä, niin saa tehdä. Tai jos haluaa lähettää terveisiä vaikka Plumille, niin saa lähettää terveisiä. Tässä on vapaa open mic hetki. Onko terkkuja tai kiitoksia tai shout outteja, niin kuin nykynuoret sanoo? Kiitoksia ja terveisiä Vuorion Miikalle tuolle Karvaselle kaverille. Miika on meidän hyvä kaveri ja ei siinä mitään. Iso karvanen mies. Se on karvanen mies. Mä vähän niin kuin yritin pohjistaa tässä, jos on sanonut, että se Mikko haluaa kiittää Antti haluaa kiittää niin Mikko, että tässä on ollut semmoinen. Se on liian typerä. Sehän se olisi ollut eikä idea. Kyllähän tämä vähän tuosta kainalopirujuttua kuitenkin niin pitkälti aina nämä meidän tarinat on. No ei siinä. Kiitoksia tästä. Kiitoksia Sisu Outdoors, jonka myymälässä ollaan täällä tätä äänittelemässä. Erityisesti haluamme kiittää akustiikka. Täällä ei ole ilmastointikonetta, joka pöhisee. Tämä jakso editointi tulee olemaan siis äärimmäisen helppoa. Että kiitoksia vaan Sisu Outdoors siitä. Kiitos Rami. No niin, kiitos Lauri. Kiitos meininki-pojat. No niin, kiitos. Oli hauska olla tässä. Mukava päästä pärisemään ja pelkkää hyvää alamäkeä. Kiitos. Kiitos.